Niin. Nämä on ihan tällaiset kunnon. Joo, mä sain sponsorit nyt, niin kuin nämä kaksi kameraa ja mikrofonit, ja sitten mulla on kukkasponssi. Eikä! Tämä on sellainen hävikkikukkakauppa uusi, joka myy pelkästään kukkia, joita kukkakaupat olisi heittämässä pois. Oi, ihanaa. Se on Lapinlahdella. Vau. Wow. Hei, tämä on hyvä mahdollisuus nostaa mun sponsoreita. Hävikkikukkakauppa kukkis. Mulla ei ole vielä niiden logoa, niin se ei näy mun alkuteksteissä, mutta pian. Mutta tutustukaa katsojat hävikkikukkakauppakukkikseen. Hei Kiira, ihanaa kun tulit. Kiitos, ihana tulla. Ja tervetuloa Suomeen. Kiitos. Kauan sä asunut New Yorkissa nyt? Mitäs, mä oon ollut melkein 4 vuotta. Joo, crazy. Joo. Silloin aluksi mä kävin Suomessa koko ajan, mä olin täällä. Osittain töissä ja tein luistelunäytöksiä ympäri maailmaa, mutta nyt mä en ole käynyt 1,5 vuoteen, niin oli ihana tulla. Mulla on mä oon viimeisen 15 vuoden aikana suunnilleen, niin mä oon ollut ehkä yhteenlaskettuna 2 kuukautta New Yorkissa niin kuin 4 eri pätkänä. Okay. Ja mulla on niin kuin jatkuva ikävä sinne. Se on maailman ihanin kaupunki. Se on kyllä. On se kyllä vähän kuluttava asuus siellä niin kuin koko aikaa, että sen takia on ihana päästä välillä pois ja näin, mutta kyllä siihen nyt on tottunut, mutta aluksi me asuttiin 3 vuotta Manhattanilla. Ja nyt? Nyt sitten Long Island Cityssä. Joo. Niin se on vähän rauhoittanut sitä olemista, kun siellä Manhattanilla koko ajan, kyllä se jotenkin kroppa tuntee, että siellä 24/7 ne metrot. Niin. Menee ja kaupat on auki ja ihmiset siis on sellaisessa himo niin kuin tollaisessa työmoodissa. Niin. Joo, mä en ole ikinä kokenut sellaista niin kuin kaupunkia yöllä, mitä mä oon saanut New Yorkissa kokea. Just kun mä sanoin äsken, joo, että aina kun mä oon tullut sieltä takaisin, niin sit mä oon valvonnut sen viimeisen vuorokauden niin kuin nollatakseni sitä jetlagia tänne tullessa, niin sit mä oon vaan lähtenyt niin kuin tyyliin yöllä kävelylle kaupunkiin. Joo. Ja se on ihan sairasta, kun siellä on niin paljon eri juttuja, mitkä tapahtuu yöllä, niin kuin se ympärivuorokautinen kierros. Onko sulla joku vakkarikaupungin osa, missä sä oot siellä? Mä oon ollut nyt viime reissun, mä olin aika paljon Brooklynissa, mutta sitä ennen mä oon jotenkin ollut Chinatown ja Lower East Side ja siellä. Ja sitten mä tykkään siitä ihan valtavasti. Siellä on niinku semmoista jotenkin just niitä noitten katuventtiilien savupatsaita tai höyrypatsaita ja kaikki se meininki ja sitten jotain ruoankuljetusautoja ja erilaisia jotain leipomotuoksuja ja kaikkea. Se on niinpä, se Lower East Side on kyllä kiva. Joo. Mitäs teet siellä pääasiassa sun ajallas? No mä oon nyt täyspäiväinen opiskelija ollut viimeisen, mitäs tässä nyt on mennyt, 2018 syksyllä mä aloitin. Mitä sä opiskelet? Yliopistossa mä opiskelen Bachelor of Science-tutkintoa ja mulla on tämmöinen self-design-pääaine, mutta psykologiaa mä oon tosi paljon ottanut, mutta se on siinä mielessä kiva, kun se on semmoinen self-designiin voi ottaa vähän kaikkea, että mä oon tosi paljon niin kuin intuition mukaan se valinnut niin siis, niitä kursseja. Että se self-design on niin kuin sen opiskelijan self-design periaatteessa? Joo. Että se on ollut kyllä kiva ja mä saan nyt, tai sain mun jotain ikivanhoja Tampereen yliopiston kauppatieteiden opintoja hyväksi luettua. Ja sitten mä oon käynyt suomen kielen, saksan kielen, ruotsin kielen kokeet, mä sain niistäkin opintopisteitä hyväksi luettua, että toi 4 vuoden tavallaan niin kuin kandin tutkinto, niin mä sain sen nyt 2 silleen, että mä valmistun tuossa toukokuussa. Ha, tuleeko susta self-designer? Joo, mä oon sit self-designer. Joo, mä saan sen jenkkihatun ja sen kaavun. Ja onko sun joku kela, mitä sä haluaisit alkaa tekemään? No kyllä mä oon miettinyt, että sitten mä hakisin tuohon maisteriohjelmaan siihen samaan kouluun. Sitten vaan pelkkää psykaa. Mutta onko sulla siitä joku kela, että mitä susta tulee mitä isona? Mitä sitten? No, on paljon keloja, mutta ei mitään niinku ratkaisevaa vielä. Että kyllä jotenkin tietenkin tätä urheilumaailmaa siinä haluaa olla positiivisena vaikuttajana, mutta en sitten tiedä, että millä tavalla. Että onko se sitten jotain tutkimuksen tekemistä vai koulutuksen järjestämistä valmentajille vai urheilijoille vai kenelle vai mitä? Mä oon
päässyt viime vuonna jotenkin läheltä seuraamaan. Tietenkään se ei ole sama asia, kun kyse ei ole silleen huippu-urheilusta, mutta harrastustunnit voi olla niin kuin samanluokkaisia. Mutta mä oon viime vuosina keskustellut paljon skeittarikavereiden kanssa, jotka on ollut hyviä siinä harrastuksessa ja sitten niillä on saattanut jostain 15-vuotiaasta asti niiden semmoinen niin kuin perustoimeentulo tai välttämätön toimeentulo on saattanut tulla siitä skeittauksen kautta, että ne on ollut jotain niin kuin Eurooppa-sponssattuja tai jotain, ja sitten ne sponsorit on maksanut matkoja, ja tietyllä tavalla se vuoden rytmi on mennyt sen siihen semmoisen niin kuin osittain harrastuneisuuden, osittain puoliammattilaisuuden kautta. Ja sitten skeittauksessa voit olla tosi hyvä tai silleen huipputasolla aina, no siis vähintään jonnekin tuonne 30 asti, mutta et ehkä pidempäänkin. Sitten mä oon viime vuosina jutellut tosi paljon niin kuin vanhojen kavereiden kanssa, joille se koko elämä on purkautunut siihen skeittaukseen, että kaikki mitä on tehty on ollut periaatteessa sen tukemista ja muuta. Ja sitten yhtäkkiä ollaan 30-vuotiaita ja sitten on silleen, että ai niin, että mun molemmat polvet on leikattu 4 ja niin kuin, että mä en pysty kaikkeen siihen, mitä mä haluan, mitä mä teen. Ja sitten niiden keskustelujen kautta on ruvennut miettimään tosi paljon sitä, että kuinka paljon urheilijat yleisesti, kun se voi lapsesta asti se urheilu viedä sun koko silleen, sen koko aivokapasiteetin, ja sitten sä saavutat sen jonkun pisteen. Milloin sä päätit tai tajusit, että sä et enää luistele niin kuin samalla lailla kilpaluistelijana? Siis milloin mä päätin lopettaa kilpailemisen? No siis 2015 vuonna oli mun vikat MM-kisat. Keväällä ja ne meni aivan päin jotain, niin sit siitä pari kuukautta sinä kesänä mä sit päätin, että ei enää pysty. Eikö ne vaan mennyt niin hyvin vai et sä ollut enää niin hyvä kuin muut? No siis vähän varmaan molempia, et en ollut enää niin hyvä, että mullakin oli leikattu just akillesjänne ja ollut paljon loukkaantumisia ja vähän niin kuin tuntui, että se keho yritti näyttää, että joo ei enää, mutta sit just se aivo puoli järki oli silleen, että no, et tämähän on se, mitä sä teet, ja kyllä sulla on vielä paljon niin kuin saavutettavaa, ja jotenkin siitä oli tullut myös semmoinen pakkomielle tavallaan niistä saavutuksista. Mm. Ja on se myös sellaista niin kuin huumaavaa semmoinen kilpaurheilu, kun sä oot niin isoja piikkejä joistain kisoista, että ei sellaisia niin kuin kiksejä oikein saa mistään, mutta sitten myös ne niin kuin laskut on tosi rajuja ja ne tuntuisit olla niin kuin, tai oli vielä jotenkin niin kuin enemmän siellä äärilaidoissa siellä loppuvuosina ja sitten ehkä enemmän siellä niin kuin alamaissa, kun tuli sitä loukkaantumista sun muuta. Mut niin, ne vikat kisat, niin en mä vielä siinä vaiheessa niiden kisojen jälkeen ajatellut, että tää oli mun vikakisa. Sitten vaan jotenkin oli niin henkisesti loppu ja fyysisestikin, että sitten pikkuhiljaa vaan niinku tajusi, että ei tästä enää tule mitään. Ja siinä oli vähän kaikkea valmentaja ongelmatiikkaa ja muuta. Sitten se vaan tuli se päätös. Mä muistan sen vieläkin, se oli joku heinäkuun päivä. Mä olin jo niinku valmistellut, että mä jatkan. Mä olin jo ostanut kerran liput Saksaan, että mä menen treenaan sinne, mutta silloin mä en pystynyt lähteä. Mä olin aivan varma, että mä saan paniikkikohtauksen, jos mä menen tonne lentokoneeseen, niin sit mä en mennyt. Mutta ei sekään sit vielä herättänyt mua, että ehkä tää ei olekaan hyvä. Mut sit silloin heinäkuun päivänä mä olin menossa treenaan, mulla oli kaikki toi oheisharjoitteluohjelma, kaikki oli tehty, niin sit se oli niin jännä, koska mun niinku keho vaan pysäät, vaikka mä olin niin kuin mielessä jotenkin järkeily, että pakko mun nyt on vielä niin kuin yksi vuosi ainakin, niin sit mun niin kuin vaan kroppa ei liikkunut siitä ovesta ulos, vaikka mä niin kuin tavallaan yritin. Sitten mä olin vaan silleen, siinä tuli semmoinen vähän sellainen antautuminen, että ei, en mä vaan pysty, että tää mun niin kuin kroppa näköjään tietää paremmin, että se ei vaan niin kuin liiku tuosta ovesta ulos tonne treeneihin, että ei, en mä enää voi. Ja sitten se oli niinku jotenkin helpotus, mutta se niinku ihmeellinen kamppailu kyllä kesti niinku pääsisällä monta kuukautta ennen kuin pääsi tohon pisteeseen. Ja silloinkin se oli enemmän se niinku keho, joka tavallaan näytti, kun se mieli tuli vähän jotenkin silleen jäljessä tavallaan. Wow. Oliko se Saksan lähtiessä se paniikkikohtaus Kelan, liittyykö se siihen lentokoneeseen ja sinne menemiseen vai sinne, mihin se vie sut? No sinne, mihin se vie. Et
mutta en mä sitä siinäkään jotenkin ole niin kuin tajunnut, että koko urheiluuran oli tavallaan niitä kaikki traumaattisia kokemuksia, vaikeita tuntemuksia, vaan oppinut niin kuin työntämään pois omasta niin kuin tietoisuudesta. Mutta sittenhän ne sieltä, niin kuin, varsinkin kun sit mä pidin pari kuukautta vaan silleen vapaata ja oli aikaa miettiä ja muuta, niin sittenhän ne alkaa niin kuin tuleen sieltä syvyyksistä esiin, niin sitten tavallaan ei voinut enää välttää. Mitä oli ensimmäisiä semmoisia siihen entiseen elämään tai siihen täyspäiväiseen urheilijaelämään liittyviä asioita, jotka oli muuttunut jotenkin tavalliseksi tai todeksi, tai tätähän tämä on asiaksi, jotka rupesi yhtäkkiä näyttäytyä, että hetken, että miten mä oon elänyt tai suostunut tähän? No, on tullut jotenkin pikkuhiljaa ja täytyy myöntää, että niin kuin edelleenkin sitä tajua se on kuitenkin jotain. Ollut niin iso, suurin ollut, osa sun elämästä niin, tähän mennessä. Niin, ja ei silloin, kun mä luistelin, niin ei ollut mitään niin kuin konseptia, että olisi vaikka henkisesti väkivaltaista valmennusta tai harjoittelua, että se kuuluukin olla niin kuin, tavallaan mitä kovempi sen parempi. Ja, että nyt on ollut niin kuin itsellekin kiva pystyä sanottaan, tai vaikka toisaalta on ikävä, että näin niin kuin urheiluepäkohtia on tullut esille, niin toisaalta tosi hyvä, että pystyy sekä itselle että muille niin kuin sanottaan sitä ja jotenkin tajuaa, mutta kyllä se niin kuin aika raju on ollut se sellainen dissociation tavallaan niistä kaikista, että sitten mä muistan, kun mä menin monta vuotta jo sen lopettamisen jälkeen, 2015 mä lopetin kilpailun, 2018 mä menin olympialähetyksiä niin kuin juontamaan ja kommentoimaan. Niin sit siellä mulla iski semmoista hirveet PTSD, posttraumaattiset stressioireet, mitä mä en edes silloinkaan vielä tajunnut, että mistä ne niin kuin varsinaisesti tulee. Kunnes mä sit tajusin, että no okei, okay, että tää paniikkihäiriö niin kuin on vaan sitä, että se keho taas niin kuin muistaa, vaikka en mä ollut menossa kilpailemaan, niin silti tuli se, että apua, että mitä nämä olympialaiset, että miksi mä oon täällä jotain hehkuttamassa näitä kisoja, kun mä en edes tiedä, että onko täällä huippu-urheilulla merkitystä. Tai siis, tiedän, että sillä on merkitystä, mutta se, kun tietää sen hinnan, niin jotenkin ei. Oli vähän ristiriitainen fiilis siitä varmaan. Se tuli, mutta kaikki se sellainen niin kuin huutaminen ja painon tarkkailu ja semmoinen alistaminen ja tällainen, niin siitä tulee niin normaali osa sitä olemista ja harjoittelua ja sitä, että oppii aina ajattelemaan, että se on oma vika. Että tapahtuu mitä tahansa, niin se on aina oma vika. En nyt väitä, etteikö urheilijassa itsessään ole, tietenkin se urheilijakin on vastuussa siitä suorituksesta, mutta ei ole mä en koskaan oppinut, eikä varmaan monet urheilijat koskaan opi miettiin niitä syitä sieltä taustalta, että et sit jos epäonnistuu vaikka kisoissa tai loukkaantuu, niin ajattelee vaan, että no okei, mulla on heikko pää tai mun kroppa on heikko, eikä ikinä niinku miettinyt, että no oliko tässä harjoittelussa jotain, joka ehkä ei onnistunut parhaalla mahdollisella tavalla, tai olikohan tämä valmennus, että tukiko se mun itsetuntoa vai päinvastoin, vai että harjoiteltiinko me liikaa tai väärin, että mä fyysisesti mun nilkka ei kestänyt, tai jotain, että tällaisia kysymyksiä ei jotenkin oppinut, ei niitä tullut mieleenkään kysyä. Niin, kun sehän on jotenkin. Ja sitten on ehkä ollut muutamia jaksoja aikaisemminkin tässä nytten näitä tehdessä on ajauduttu siihen keskusteluun siitä, että miten ihminen ottaa sen minkä tahansa tilanteen tai todellisuuden, missä se elää, niin se ottaa sen tietyllä tavalla itsestäänselvänä, että tätä tämä on. Joo, ja niinpä. Sitten se, että, niin kuin, että ainoastaan se, että se jotenkin rikkoutuu tai ajautuu sen ulkopuolelle tai tulee etäisyyttä, niin rupeaa näkemään, että eihän toi ole normaalia tai ei toi ole sellaista, mitä mä haluan tai mitä tahansa. Niinpä. Minkä ikäinen sä oot ollut, kun sä oot laittanut eka kerran kaunarit jalkaa? No siis 4-vuotiaana mä menin luistelukouluun. Et en mä tiedä, oliko mä sitäkin ennen
käynyt jossain ulkojäällä, mutta silloin isosiskon innoittamana. Ja minkä ikäisenä se muuttui silleen, että sä oot luistelija? No mä en oikein muista, mutta kyllä varmaan jo joskus 90-vuotiaana mä hain sellaiseen liiton valmennusryhmään ja 10-vuotiaana aloin olla jo niinku Suomen parhaita kisoissa ja 11-vuotiaana menin ulkomaille ekan kerran kisoihin ja silleen, että kyllä se tosi aikaisin. Mutta sitten se ehkä, kun tajusin, että tästä voisi tulla ammatti, niin se tuli varmaan vasta siitä lukiovaiheessa. Tai vasta ja vasta. Mutta lukiovaiheessa sä olit sitten jo kiertänyt sen verran maailmalla, että sä aloit tietämään sen niinku oman tason ja kyvyn. Niin. Tai ehkä siinä yläasteen lopussa lukion alussa. Että sitten 17-vuotiaana mä menin jo olympialaisiin. Niin. Jätin vanhojen tanssit väliin sen takia. Menit tanssimaan niin, toisaalle. Niin. Oota, 7. Paljon sä oot nyt? 31. Joo. Mm. Niin, 15 vuotta sitten jo ollut. Mitkä on ollut ekat olympialaiset? Torino. Torino 2006. Minkä ikäinen sä oot ollut, kun sä oot tajunnut, että tää saattaa tää mun touhuilu pää ajaa mut olympialaisiin? No varmaan vasta yli joku vuosi ennen niitä olympialaisia. Mä pääsin ekan kerran aikuisten EM-kisoihin ja sitten mä tiesin, että Suomella on 2 paikkaa olympialaisiin, niin mä ajattelin, että mä voin tavoitella sitä, mutta ei se ollut mikään, että mun on pakko päästä. Että siinä varmaan. Mutta kerro siitä, niin kuin tietyllä tavalla hyväksi oman alan lajinsa huipuksi kasvamisesta, että jos okei, 4-vuotiaana sä kävit eka kertaa kokeilemassa ja sitten se pikkuhiljaa siitä lähti 10-11-vuotiaana, niin se rupesi jotenkin niin kuin enemmän ja enemmän olemaan joku juttu. Minkälaista se oli sanotaan vaikka 6-7-8-vuotiaana? Minkälaisia ne harjoittelumäärät ja muut oli silloin? Sori, jos mä nyt kaivan tällaisia asioita, joita sä oot laittanut pois. Ei, kun mä en vaan niin kuin muista. Pitäisi kysyä varmaan jotain mun vanhemmilta. Mä uskon, että mä ihan hirveästi treenasin vielä silloin. Mä vaan muistan, että se oli tosi kivaa ja mulla oli sellainen ihana ryhmä ja paljon kavereita ja ihana valmentaja. Mä muistan, että ne oli tosi sellaisia luovia ja spontaaneita. Ehkä joku voisi ajatella, että ne ei ollut sellaiselle huipulle tähtäviä niin kuin nykyään. Musta tuntuu, että jo tosi nuorena on tarkat treeniohjelmat ja tarkat oheisharjoitteluohjelmat, että mun mielestä mulla oli enemmän sellaista, että no mennään jäällä ja katsotaan mitä tehdään sitten oheisiin ja vähän enemmän silleen, että fiiliksen mukaan. Niin se kyllä jotenkin mä näen, että se oli yksi tosi iso tekijä, että mä jaksoin treenata tai että musta tuli hyvä, koska mulla oli tosi jotenkin sitä iloa ja sellaista leikkisyyttä ja spontaaniutta korostettiin tosi paljon, että sitten ehkä joskus 13 vuotiaana sen jälkeen niin vähän mulla vaihtui, tai tuli uusi valmentaja ja sitten siitä tuli niin kun paljon sellaista jotenkin niin kun tiukemmin organisoitua ja muuta, mikä toisaalta oli hyvä, mutta sitten ehkä se vähän kärsi sitten sellainen, kärsin sellainen luovuus tai leikkisyys. Muistatko, minkä ikäinen sä oot ollut? Kun sulla on ollut eka kerta sellainen olo, että on jotain, mitä sun täytyy tehdä, että se ei ole enää pelkästään sitä, että sä haluat tehdä. En mä kyllä muista, mutta kyllä mä luulen, että se tuli aika sinne, että jotenkin siellä jäällä oli niin vapaa ja sai mennä niin kovaa ja tuntuu, että melkein lentää ja sai niitä hyppyjä yrittää ja se oli jotenkin tosi palkitsevaa se pelkästään se oppiminen ja niiden kavereiden kanssa oleminen. Ja mutta niin, en mä muista kyllä tarkalleen. Koska se on mulle se kiinnostava asia siinä, että ja siis tämä on niinku tosi herkkä aihe sillä tavalla, mä luulen, että sulla on kokemusta vielä nyt tästä, varsinkin viime kuukausilta vielä enemmän tästä, mutta että urheilu on yksi niistä asioista, että
Mä oon kasvanut siis omaehtoisten urheilulajien kautta. Et mulla on ollut se skeittaus ja lumilautailu, siihen ei ole ikinä liittynyt valmennusta, siihen ei ole ikinä liittynyt treenejä, mutta silti mä oon saattanut tehdä sitä 30 tuntia viikossa. Et se on ollut, kaikki on lähtenyt siitä intohimosta ja siitä, että se on kivaa ja sinne ei ole kukaan ikinä käskenyt. Ja päinvastoin on sanottu ehkä, että pitääkö mennä noin paljon tai mitä ikinä. Mutta sitten kun rupesi näkemään, mun koulussa oli uimarijäbä, joka jo varmaan vitoselta, kutoselta asti, niin sillä oli joka, tai tosi useana aamuna ennen kouluun tuloa treenit ja sitten koulun jälkeen. Sitten jossain vaiheessa varmaan siinä yläasteen aikana rupesi katsoa vierestä, että onko toi pelkästään kyse siitä, että se haluaa tehdä sitä. Niinpä. Ja kuinka monet treenit viikosta on sitä, että se haluaa tehdä ja kuinka paljon on sitä, että se koko kulttuuri ympärillä, vanhemmat ja valmentajat ja kaikki se kertoo, että tämä on se, mitä vaaditaan. Niinpä. Niin sitten kun näistä asioista puhuu, niin se mulle on tosi tärkeää tehdä tässä selväksi se, että kun mä puhun niistä asioista, mitkä mulle tuntuu hassuilta tai ihmeellisiltä tai jopa lapsia kohtaan epäreilulta, niin mä en kritisoi niitä vanhempia tai niitä valmentajia tai muuta, vaan mä kritisoin sitä kulttuuria. Niinpä. Ja se kulttuuri tulee niin paljon muualtakin kuin siitä urheilusta. Niin, se tulee ihan koko yhteiskunnasta. Just näin. Suoritus. Ja mulle semmoinen, niin kuin mä eilen katsoin taas sitten Detskuja vähän, mutta että mulle semmoinen hyvä esimerkki siitä, miksi urheilu välillä näyttäytyy mulle hassulta, löytyy korkeahypystä. Javier Sotomayor hyppäsi vuonna 1993 2 metriä 45 senttiä. Joo. Ja se oli siihen asti mennyt silleen, about sentti vuodessa oli tullut ennätyksiä, mutta 93 vuoden jälkeen kukaan ei ole hypännyt enemmän kuin se. Okay. Ja sit on nyt kohta 30 vuotta. Joo. Sen jälkeen tuhannet skidit ja teinit ja varhaisaikuiset ja aikuiset ympäri maailmaa on omistanut koko elämänsä korkeushypylle. Se on ollut koko niiden maailma, se on ollut kaikki, miten ne syö, miten ne liikkuu, kaikkea muuta. Mm-hmm. Ja se, mihin ne on tehnyt töitä, on ollut ensin se alueellinen menestys ja kansallinen menestys ja kansainvälinen menestys ja mahdollisesti olympialaiset ja kaikki muut. Mutta sitten jos me ajatellaan olympialaisia, niin olympialaisten alkuperäinen idea oli se sitius, altius, fortius, nopealle, korkeammalle, pidemmälle, niin edelleen. Niin nyt 30 vuoteen kukaan, joka on voittanut olympialaisissa, ei ole vienyt sitä meidän alkuperäistä tavoitetta siitä, että mihin ihmiskeho pystyy, niin ne ei ole vienyt sitä mihinkään suuntaan. Että siitä kilpailusta ja siitä menestymisestä ja sen menestymisen mittareista on tullut itseisarvoinen tekijä. Niinpä. Ja se alkaa hämmentää mua koko ajan enemmän. Et kuinka paljon me laitetaan paukkuja, kuinka paljon se liittyy kansallisidentiteettiin tai johonkin nationalismiasiaan, kuinka paljon se liittyy vaan sellaisiin opittuihin kyseenalaistamattomiin asioihin urheilusta ja huippu-urheilusta, että tällaista pitää olla. Niinpä. Ja kuinka monta yksilöä sinne jalkoihin, sen niin kuin hammasrattaiston jalkoihin jää, jolta ei koskaan kysytä, mitä ne itse haluaa, mutta niillä on vaan lahjakkaat kintut ja sitten niihin laitetaan odotukset ja paineet. Niinpä. Niin, kyllä se jollain tavalla on vähän sellaista, no en mä tiedä, onko se aivopesu liian raju sana, mutta siinä mielessä aivopesu, että sitä niin kuin menestystä tosi kapealla, niin kuin, tosi kapeasti käsitettyä menestyksen ajatusta aletaan niin kuin myymään pienestä pitää ja ei sitä niin kuin kukaan, ei se ole kenenkään vika, mutta sitä ei kukaan just pysähdy kyseenalaistaan, että mitä me tässä niinku haetaan, että se on vaan se maailmanmestaruus tai joku kultamitali tai joku, en tiedä mikä palkinto siellä. Piirimestaruus. Piirimestaruuskin, se on vaan siellä niinku tähtäimessä. Ja sitten on vähän sellainen, niinku, ei sitäkään niinku puhuta, mutta se on varmaan semmoinen alitainen odotus tai joku tiedostamaton odotus, että se sitten niinku tuo jotain onnellisuutta tai tyydytystä tai jotain tyytyväisyyden tunnetta. Merkityksen tunnetta kaikkea. Ja sitten ei sitä paljon kysytä, että no, et kävikö niin? Että sitten kun sä voitit tai muuta, niin mitä sitten? Et mä oon ainakin itse kokenut sen, että vaikka sitten tuli sitä menestystä, että silloin pikkusena 10-vuotiaana kiirana mä katteli jotain EM-kisoja telkkarista ja siis mä, no en mä muista oliko mä 10, mutta jossain vaiheessa mä muistan, mä niinku mietin, että millaista mun elämä olisi, jos mä pääsisin joskus tonne. Että se oli se niinku ultimate goal, että jos mä olisin tuolla, niin mä voisin niinku olla set for life, että niinku niin tyytyväinen itseeni. Ja
Ja sittenhän se päivä tuli, mutta sitten ehkä oli vaan hetken tyytyväinen siinä, ja sittenhän se vaan niin kuin se pyörä pyörii, aina tulee niin kuin korkeampia tavoitteita ja seuraavia kisoja ja muuta, että ei sitä niin kuin, ei se tyytyväisyys tuu sieltä ulkoa päin, vaikka kuinka monta mitalia voittaa. Et mun mielestä esim. Michael Phelps on hyvä esimerkki, että se on paljon puhunut näistä mielenterveysasioista ja että kuinka masentunut se oli uran aikana, vaikka kaikki ihaili sen elämää, että voitti paljon koko olympiakulta mitaleet, se voitti siis yli 10 mun mielestä. Joo. Niin anyway, että ei se niin kuin tuo sitä onnea yksinään, että ei sillä, etteikö niin kuin enää tarvitsisi mitään ulkoista menestystä havitella, mutta että ajatellaan, että se on pelkästään se, niin se ei ole kyllä tervettä, että kyllä pitää ne sisäiset tekijät jotenkin mun mielestä niin kuin ajaa mukaan siihen menestyksen käsitteeseen. Että ja Michael Phelps on raadollinen esimerkki tuosta niin kuin urheilijoiden asemasta siinäkin, että se oli silloin varmaan jotain parikymppinen tai mitä se oli, kun siitä vuoti se kuva internettiin, jossa se jossain opiskelijapileissä poltti pilveä. Ja se, en muistanutkaan tuota. Joo, ja sitten oli semmoinen kuva, jossa se oikein oli silleen niin kuin syleili bongia ja poltti sitä, ja sitten vähän sen jälkeen tuli sellainen, että se oli semmoinen joku meemikuva, että et mitä sanot päihteiden vaikutuksesta urheilusuoritukset, mä en kuule, kun nämä mun kultamitalit kilisee niin paljon. Mutta se oli hurja se ajatus vaan siitä, että se on ollut joku 20, se on elänyt ihan niin kuin kaikki oma ikäluokka ja kaikki muut. Ja yhtäkkiä siihen asetetaan joku niin kuin yksittäiseen ihmiseen, asetetaan joku kansan toiveet nuoruudesta ja niin kuin nuorena olemisesta ja muuta, ja siltä viedään oikeus kokonaan olla sitä, mitä sen ikäluokka on. Ja sitten se joutui niin kuin isolla, niin kuin mahdollisimman isoilla areenoilla pyytämään anteeksi sitä, että se on nuori ihminen, jota kiinnostaa nuorten ihmisten asiat. Ja joo, se oli tosi kreisi. Joo, siinä on kyllä. Sitten vielä tuo elementti, että kyllähän media tai yhteiskunta rakastaa tehdä sellaisia sankaritarinoita ja nostattaa sellaisia lapsitähtiä, ja sit kun tulee niitä epäonnistumisia tai virheitä, niin myös jollain sairaalla tavalla ehkä osa ihmisistä, no en tiedä, nauttii, mutta on kiva jotenkin rötöstellä niiden tai retostella näiden niinku inhimillisyydellä. Niin. Mediallehan ne molemmat on voittoja, sekä se kultamitali että se pilven poltto, että niistä molemmista saa sen uutisen tehtyä. Niinpä. Onko sulla ollut vaiheita tai hetkiä tai kohtia uralla, jossa se ulkopuolinen odotus ja katse ja se niin kuin tuntui vaan, että se on vitusti liikaa? No on varmasti, mutta en mä sitä itselleni myöntänyt. Mä niin kuin todella niin kuin pelottavan taitavaksi tulin siinä niin kuin itseni kieltämisessä sitten osittain, mut sit kun oli valittu vuoden positiivisimmaksi suomalaiseksi ja siellä hymyili Valion mainoksissa sun muissa aina se taitoluistelijan, myös se laji on sellainen, että siinä odotetaan sellaista tiettyä etikettiä ja käyttäytymistä ja postuuria. Kaunis ja hymyilevä ja kohtelias ja älä nyt vaan sano mitään, mikä saattaisi suututtaa tätä tai tätä. Että sit sitä niinku oppi tavallaan ihan sellaiseksi koneeksi, niinku, koneeksi tavallaan siellä jäällä urheilusuorituksissa niinku, kohteleen sitä omaa ja kroppaa niinku, konemaisesti ja sitten myös siinä niinku, ulosannissa muuten, että kyllä mä huomaan, jos mä katson vaikka, kun mä tein mun elämänkertakirjaa muutama vuosi sitten, pari vuotta sitten, niin siihen me katsottiin jotain niitä vanhoja haastatteluja, niin oli siinä aika raju ero siinä 17-vuotiaassa Kiirassa, joka tuli ekan kerran olympialaisia, oli vähän vielä sellaista niin kuin nuoruuden jotenkin intoa ja tosi sellaista, tai mä en tiedä, tosi, mutta ainakin paljon spontaanimpia sellainen niissä haastatteluissa, ja niin sit uran lopussa tavallaan. Kyllä mä niinku niissä haastatteluissa sanoin jotain, mutta ei,
en mä niinku... Se oli vaan sellaista, että sanotaan nyt tää, mitä ne haluaa tai mitä mun kuuluu sanoa. Niin. Mutta eihän mä sitä niinku tietoisesti tehnyt. Että nyt niinku jälkeenpäinhän sen on niinku helppo. Sä olit oppinut sen roolin siinä vaiheessa. Mä olin oppinut sen roolin, enkä mä niinku... Sitten kun ihmiset on, no miksi sä vaan ollut oma itsesi, mutta mä luulin, että mä oon oma itteni. Niin. Tavallaan, että se on niin sisäistänyt sen roolin, että tää mun niinku kuuluu ollakin. Niin, sitä oli 20 vuotta periaatteessa melkein jo siinä vaiheessa sulle ulkopuolelta kirjoitettu, että tää on se sinä itse, niin, jota me sulta ulkopuolelta ja tietenkin mä sitä itselleni niin vahvistin ja tolleen niin teini-ikäisenä muutenkin ihmisen identiteetti edes, niin kuin aivot ei ole vielä kehittynyt täysin, tämä niin kuin etuotsalohko, joka on tällaista niin kuin rationaalista päättelykykyä ja muuta, niin siinä vaiheessa, kun tulee se vielä se niin kuin ulkoinen paine tai muu, niin kuin se ulkoinen identiteetti on niin kuin koko kansan tiedossa, niin totta kai siihen jotenkin sitten tarraa aika helpolla, kun ei ole vielä syntynyt sitä omaa. Niin, ja sitten siinä, kun just toi, että kun on ne oheiset ja niin ne treenit ja se, niin kuin, että se kalenteri tulee sieltä järjestelmästä, niin mitä mun elämä on, niin missä kohtaa siellä on se slotti, jossa tietyllä tavalla on edes aikaa tai tilaa kysyä se, että kuka mä oon ja kuinka paljon mä oon toi, johon mua valmennetaan. Ei siinä ole tilaa, eikä sitä siis, ei se tilaa edes niinku halua ottaa, että sitä niinku pelkää sellaista pysähtymistä myöskin. Et kyllä mä huomasin, että jos mä joudun vaikka silloin, kun mä treenasin, mä ajattelin, että voi kun mulla olisi jotain enemmän vapaa-aikaa, tai voi kun mä pääsisin jollekin lomalle. Mutta sitten kun mä olin siellä lomalla, niin mä olin ihan jotenkin levottomana, että ei pysty niinku olemaan aloillaan ja pitäisi nyt tehdä ja... Niin, koska se olisi ollut sitten se tila, missä kaikki se, mille muuten ei ole tilaa, niin voi päästä siihen lähemmäs pintaa. Niin, ja se olisi varmaan tosi pelottavaa, niin kuin on ollut pelottavaa tällä aikuisiälläkin kohdata tavallaan se kaikki, mitä on niin kuin painanut alas, niin saati sitten silloin jotenkin nuorena yksin, että kyllä mä oon tarvinnut paljon tukea niin kuin ihan ammattilaistenkin tukee siinä, että pystyy käsittelemään niitä kokemuksia ja muita. Että... Kun urheilu näyttäytyy mulle semmoisena vähän niin kuin mallioppilasesimerkkinä siitä, että tämä on alkanut kutkuttaa mua tosi monessa muussa asiassa yhteiskunnassa liittyen politiikkaan tai mediaan tai moneen muuhun niin kuin työelämään ja tiettyjen työelämän alojen asioihin ja muihin, että meidän kulttuuri ja yhteiskunta kasvattaa meidät lapsesta lähtien siihen, että meidän tehtävä on menestyä annetussa kehikossa, ei koskaan kyseenalaistaa sitä. Niin. Jossain muualla on päätetty, että tämä on tärkeää, jossain muualla on päätetty, että tämä on se tapa, miten näitä asioita tehdään. Mun yksilönä tai kenenkään siinä järjestelmässä yksilönä tehtävä ei ole kysyä, onko tässä järkeä. Et jos mä kysyn, että tässä, onko tässä järkeä, niin sit mä en menesty enää samalla lailla kuin ne, jotka ei kyseenalaista, ja sit mä tipun sen ulkopuolella, ja sen jälkeen mun äänellä siinä järjestelmässä ei ole enää mitään merkitystä. Niinpä. Ja se on niinku sitten se conditioning, ja urheilussa se näkyy niin paljon selkeämmin, että siis okei, ääripäässä on jotain, ja sä varmaan tiedät, että minkä verran taitoluistelussa on tämä sama, mutta ääripäässä on se joku kuva jostain Venäjän voimistelujoukkueesta, jossa pikkutyttö on levitetty spagaatiin joidenkin tiiliskivien päälle ja joku seisoo sen reisien päällä, että se lantio saadaan aukeamaan. Ja se on 5-vuotias. Ja se on 5-vuotias. Mm. Ja sitten se, millä se perustellaan, ja tämä perustelu näkyy mun mielestä ihan kautta linjan silleen jostain junnujalkapallosta huippu-urheiluun, että se perustelu on, että no tätä se vaatii. Niin jo, että tämä on se hinta, mitä menestyksellä on. Niinpä. Ja se on crazy ajatus, että missään vaiheessa ei kysytä, että missä kohtaa se hinta käy liian kovaksi. Niin, ja ei edes kysytä, että mitä tiede sanoo, koska eihän niinku urheilupsykologia tai psykologia tai mikään suorituspsykologia tue sitä, että tollainen niinku pelolla ja ahdistelulla ja nöyryytyksellä valmentaminen toisi millään tavalla niinku parhaita tuloksia tai ainakaan pitkällä aikavälillä, että ei sitä niinku, se mua niinku ällistyttää, että ei siitä ole kauan, kun mä luin New York Timesissa
Timesista sellaisen juoksijan, kestävyysjuoksijan tarinan, ja se treenasi Nikein Oregonin sellaisessa juoksu, kestävyysjuoksu niin kuin, keskuksessa, niin laboratoriossa, yeah. joka on niin kuin maailman paras siellä, valmis semmoinen Alberto Salazar, joka nyt on tosin kielletty, tai se ei saa enää valmentaa, sillä on jotain doping-juttua tai jotain. No anyway, niin se kertoi siitä, niin kuin, mikä mun mielestä kertoo siitä koko kulttuurista, että vaikka se on niin kuin Nikein sponssaama tai niin kuin maailman paras juoksukeskus, niin silti ne ei niin kuin hyödyntänyt mitään tieteellisiä niin kuin järkeviä ihmisiä. Et esimerkiksi ravintoterapeutti ei ollut ollenkaan. Et se Salazar sanoi vaan, että pitää vaan laihduttaa. Ja eihän siinä sitten se saa joku 6 rasitusmurtumaa ja eihän niinku normaali ihmisen kroppa kestä sellaista kauaa. Mutta sitten jotenkin eikä niillä ollut mitään psykologiaa, ei mitään, että se saisi niinku ihan tuollaista niinku täysin tieteen vastaisia menetelmiä käyttää. Mutta se vaan toimii sitten sen takia, koska sillä on niin, siis sillä oli tällä valmentajalla sellainen maine sellaisena ihmisenä, joka aina tuottaa niitä voittajia. Niin se tavallaan tuottikin, mutta sitten kun aletaan katsoa niin kuin enemmän sitä hommaa, niin se vaan aina tuotti niitä hetkellisesti. Se on vähän niin kuin sellainen tuotelinjasto, josta kertakäyttöisesti käytetään ne tuotteet loppuun, ja se ei tavallaan, sen takia sen on saatu, niin kuin, tai se on voinut jatkua, koska sieltä tuotelinjastolta aina niin kuin tuli. Niin, siellä tulee uusia. Sieltä tulee vaan uutta jengiä, ja sehän niin kuin taitoluistelussakin on, että ei se haittaa, että siellä Venäjällä tai miksei nyt Suomessakin, niin hukataan niitä ihmisiä, urheilijoita loukkaantumisten takia tai henkisten romahdusten takia tai muuta, koska sitten kuitenkin, jos riittävästi tulee ihmisiä, niin ei se... Niin, että jos on joku niin. muu, joka haluaa siihen. Niin. Ja se, mikä siinä on pelottavaa, on se, että se valmentaja voi tietyllä tavalla hakea sen oman tyytyväisyytensä siitä, että ainakin mä vaadin tai laitan mun valmennettavat kovimmalle, mitä kukaan muu. Että mä teen mun oman osan niin vitun tehokkaasti ja vaativasti, kun sen voi tehdä, että tämä menestys ei ole enää mun duunista kiinni. Niinpä. Ja osa varmaan oikeasti niinku tarkoittaa sille hyvää ja uskoo täysin, että näin se niinku on. Mutta paljon vaikeampihan se on urheilijalle. Tai musta tuntuu kelle tahansa tuollaiselle suorituskeskeiselle ihmiselle, niin paljon enemmän vaatii mun mielestä itsekuria ottaa aika sille levolle tai niinku rauhoittumiselle tai niinku sille, että kehittää niitä niinku sisäisiä kykyjä ja näin. Että joo, kyllä se. Ja sitten sit mun mielestä tässä on iso ongelma se, että suuri yleisö ei näe näitä tapauksia, jotka menee rikki, kuitenkin 90% ellei yli, niin ei niistä tuu niitä huippuja. Mutta suuri yleisö vaan näkee ne mitalistit ja ne luulee, että okei, tämä järjestelmä toimii, koska kyllähän tästä nyt aina välillä tulee näitä huippuja. Mutta sitten ei niinku nähdä sitä hintaa, harvoin ne mitalistitkaan kertoo, että mikä sen oikea hinta oli. Tai sitten ei varsinkaan haluta haastatella niitä, jotka ei tavallaan saavuttanut mitään. Niin, mitkä on ne 300, tai niin kuin, että jos miettii vaikka sitä, että sä oot ollut 17-vuotiaana olympialaisissa, kuinka monta tyttöä, jotka on syntynyt vaikka 3 vuoden tai 5 vuoden haarukalla siitä, niin kuin on suunnilleen samanikäisiä sun kanssa, niin kuinka monta tyttöä Suomessa on ollut, jotka on käyttänyt yhtä paljon tunteja siihen lajiin, omistanut elämänsä ja harrastuneisuutensa sille yhtä paljon, ja sitten siellä on ollut tyyliin sinä ja Laura Lepistö, olette ollut sitten niin kuin 15 vuoden pätkän, vienyt sen koko tontin, ja sitten siellä on ollut, veikkaisin, satoja tyttöjä. Varmasti tuhansia. Niin, jotka on ollut sitten jossain siinä 19-20 vuoden hujakoilla, että ei mulla riittänyt, että musta ei tullut nyt sitä maailman huippua, mutta mä oon antanut semmoiset joku 60% tavalla tai toisella valveilla oloajastani tälle lajille. Niinpä. Ja se urheilu on raadallisimmillaan näyttäytynyt mulle vähän niin kuin sellaiselta, että se on vähän niin kuin ihmisten lihateollisuus sillä tavalla, että se, kun lihateollisuudessa mua on aina ahdistanut se, että puhutaan elävistä olennoista, niin se on vaan niin kuin joku Excelissä mitattava yksikkö, että me nähdään paljon se painaa ja koska se on teurasvalmis. Niin tietyllä tavalla, että urheilun koneisto
Ja vielä kun puhutaan tietoisesta eläimestä, eläimestä, jolla on tunteet ja havainnointikyky ja omat mielipiteet ja kaikkea muuta, niin sen koneen tehtävä on vaan etsiä sieltä pohjamassasta yksilöitä, joka saadaan puristettua johonkin niin kuin mitattavaan yksilövuotoon, riippumatta siitä, että miten se kokee oman elämänsä merkityksellisyyden. Niinpä. Toi on rajusti, mutta erittäin niin kuin hyvin havainnollistettu. Jos sä mietit kaikkea sitä, mitä sä saavutit ja mitä sä teit sen eteen, niin tekisit sä sen uudelleen, jos sä saisit päättää? No kyllä mä siinä mielessä tekisin, että kyllä mä näen, että vaikka se oli niin kun osittain aika kauheata, niin se on myös niin kun mahdollistanut sen, että mä oon nyt tässä puhumassa näistä ja voin jotenkin tehdä merkityksellisiä, tai olen löytänyt ehkä sen avulla sellaisen isomman merkityksen elämään, ja voin tehdä niin kuin, työtä sen eteen, että autan muita ihmisiä, enkä vaan tyydytä sitä omaa loppumatonta egoani jotenkin, että siinä mielessä. Entä haluaisit sä, että sun mahdollisesti tulevasta tyttärestä tulisi olympiakultamitalisti? No, mä uskon, että siinä niinku olympiakultamitalistissakaan itsessään on mitään väärää. Mutta jos ajatellaan mutta sitä, tapa, että, niin, että mitä se vaatisi nykypäivänä. Niin. No kun mä jotenkin uskon, että no joo, ehkä taitoluistelussa, mutta kyllä mä haluaisin uskoa, että sinne voisi päästä sinne mitaleille myös ihan niinku terveillä keinoilla. Tosin taitoluistelussa mä en ole ihan varma, että se on mennyt niin älyttömyyksiin se touhu, että Venäjällä jo 3-vuotiaana aletaan niinku treenaa niinku ammattiurheilijat ja näin, että sellaiseen en kyllä laittaisi. Mutta kyllä mä luulen, että tässä niinku, millaista palautetta mä saan, että on nuoria valmentajia, jotka on niinku odottanut tai halunnut jo pitkään alkaa tekemään vähän eri lailla sitä hommaa ja niinku jotenkin ajattelee sille, että se menestys on se niinku päivittäinen prosessi ja että ne lapset ja nuoret viihtyy siinä ja että ne valmentajat itse viihtyy siinä työssä. Että kyllä meilläkin on valmentajista tosi iso pula ja se on tosi rankka, vaativa, kuluttava ammatti. Ja sitten jos sitä palkattu. Pitää niinku heikosti palkattu ja viikonloppu, kaikki illat on töissä ja kisoissa ja muissa, niin kyllä niin kuin onneksi on se tilanne, että monet valmentajatkin niin kuin nyt uskaltaa enemmän niin kuin alkaa tekemään sitä niiden omien arvojen mukaisesti ja vähän niin kuin hylkää sen yhteiskunnan asettaman tosi kapeen menestyskäsitteen. Ja niin kuin mä luulen, että nyt alkaa niin kuin se koeaika tavallaan, että voiko tällaisella niin kuin inhimillisemmällä otteella, että mihin sillä päästään. Tai sitten mä en tiedä, onko sekin mahdollista, että sitten jossain vaiheessa, mulla on vähän ristiriitainen fiilis sen niin kuin kilpailemisen suhteen, että voiko, tämä on nyt vaan kysymys, mietintä, että voiko olla, että sitten kun sitä alkaa tekemään niiden omien arvojen mukaisesti, niin lapset ja nuoret viihtyy ja niin kuin kaikki, ja siellä on semmoinen niin hyvä, positiivinen ilmapiiri, että voiko sit olla, että siitä tulee itsestään niin kuin hauskaa ja inspiroivaa sit oppimisesta ja kaikesta, että sit se kilpailuaspekti vähän niin kuin jää jotenkin luonnollisesti sivuun, että sit sitä olympiamitalia ei välttämättä ole vähän siellä, että no miksi me edes niin kuin haettaisiin sitä, että tavallaan mitä lisäarvoa se toisi. Tai sitten en tiedä, että niin, ja sitten sen yksilön tapauksessa, että jos se lähtee miettimään tietyllä tavalla jotenkin sen omaehtoisen tai itselle hyvältä tuntuvan rakenteen kautta, niin musta tuntuu, että siinä kehikossa voi olla sitten jollain aikavälillä hankala perustella itselleen ne vaatimukset, mitä se voittaminen tarvii. Niin. Tai että kun näkee, että jos maailman parhaat missä tahansa lajissa alkaa sit nyt olla melkein jo niitä, jotka on omistanut koko elämänsä kyseenalaistamatta sille. Niin. Että jos siihen sun valmennuskulttuuriin tulee sitä kulttuuria, että miten sä voit, mikä sua kiinnostaa, mikä fiilis, niin muuttuuko se sitten koko juttu, että se fokus lähtee sitten maailman parhaana olemisesta pois. Niin, en tiedä, että se on kyllä mielenkiintoista nähdä. Ja sitten toisaalta mä ajattelen, että jotkut lapset
No niin, mä just juttelin sellaisen yhden 6-vuotiaan tytön, joka aika harrastaa taitoluistelua. Se on niin fiiliksissä. Musta tuntuu, että sille, se niinku rakastaisi treenata vaikka 2 tuntia päivässä, koska se on niin kivaa. Mm. Eikä se ehkä ole aina siitä, että se määrä on se niinku huono juttu. Että jos se lapsi niinku on niin fiiliksissä ja se on niinku jotenkin kestävää se toiminta ja niinku näin, niin en mä näe sitä ongelmaa, että sitten niin kun treenaisi paljon ja sitten ehkä voisi saavuttaakin tosi paljon, mutta en mä tiedä. Joo, jos mä ajattelen itse niitä harrastustuntimääriä, niin mitä mä oon antanut vaikka skeittaukselle ja lumilautailulle, niin jos se olisi tullut ulkopuolelta, niin se olisi ollut musta epätervettä. Niin. Että jos mut olisi laitettu valmentamaan semmosia, tai niin kun harjoittelemaan semmosia määriä, niin se olisi ollut ihan sairasta. Että niinpä. Niinpä, mutta silloin kun se tulee jotenkin omasta halustaan, joku, joka harjoittelee jotain instrumenttia tai laulaa, niin kyllähän nekin treenaa tosi paljon. Niin, muusikot ja muut, niin kuin, että suuri osa niistä, jotka ehkä sitten menestyy vaikka musiikilla, niin ne on antanut sille ihan sikana. Ja se, mikä mua on kiinnostanut, kun mulle ihan lapsesta asti niin lautailulajeissa on siinä mielessä vähän samaa kuin taitoluistelussa, että siinä on nämä niin kuin kehon pyörimiset ja tietyllä tavalla nopeus ja se G-voimat ja kaikki muut, niin mä saan tosi kiinni siitä, että miksi se on kivaa ja ihanaa. Mä kiinnostuin heti sitten, kun se skeittaa. Mä oon ollut siis 7-vuotias. Viime vuonna tuli 30 vuotta, kun mä oon skeitannut. Että se on ollut aina vaan semmoinen... Ja edelleen skeittaa paljon. Vähemmän kuin mä haluaisin, mutta kyllä mä skeittaan siis sille varmaan joku 10-15 kertaa vuodessa. Ja mä oon aikoinaan harjoitellut tietyt asiat niin hyvin, että mulla on semmoinen omat kolmoislutsini, johon mä niinku pystyn silleen pienellä harjoittelulla, joista mä saan kiksejä. Mutta et se, että kun skeittauksessa ja lumilautailussa mua on aina kiehtonut, että se kehitys on ollut niin siistiä siinä, että kun se on lähtenyt vaan ihmisten semmoisesta omasta fiiliksestä, että mihin suuntaan mun keho voi lähteä ja muuta. Joo. Ja sitten mua on aina ihmetyttänyt telinevoimistelut ja luistelut ja muut siinä, että kun siinä on niin selkeää se, että miten sun kehon pitää olla. Että siinä on ne säännöt siinä, että miten sun kädet pitää olla, miten sun nilkat pitää olla ja muuta. Ja koko noiden lautailulajien viehätys on ollut mulle just siinä tyylien kirjossa. Että nyt on esimerkiksi semmoinen suomalainen junnu, semmoinen René Rinnekangas, joka on menestynyt tosi paljon nyt lumilautailussa. Mutta et sen laskemistavassa näkyy se, että se näyttää koko ajan, niin kuin sen kisaranitkin näyttää siltä niin kuin se leikkisi. Että se koko ajan etsii uusia kulmia ja sen niin kuin, kun lumilautailussa on tämä stanssiasia, että kuinka leveällä sulla on jalat ja muuta, niin silloin vähän niin kuin hassu stanssi ja sen asento on niin kuin vähän jännä ja se ottaa kulmat eri lailla. Ja se on niin kuin sillä omalla toiminnallaan vaan siksi, kun kukaan ei ole voinut sanoa sille, miten se pitää tehdä, niin se on taas vienyt niin kuin lajia uuteen suuntaan ja tehnyt niin kuin uusia pyörimissuuntia ja tolleenkin voi tehdä ja kaikki tämä, niin sitten... Mua on ihmetyttänyt aina telinevoimistelussa ja näissä just taitoluistelun kaltaisissa lajeissa se, että kun siinä rajoitetaan sitä luovuuden. Tosi paljon, niin. Että kun se on niin spesifiä, että sä pyörit nyt 3 tai 4 kertaa ja koska tulee se tyyppi, joka pyörii 5, mutta että sitäkään ei oikein lasketa, jos se nilkat ei ole oikein ja se ei lähtenyt niinku ihan oikealta terältä ja kaikki tämä. Niin, ja on vaan ne tietyt hypyt, jotka lasketaan, niin. Että niistä saa, että ei voisi alkaa kehittelemään. Tai olisi niin kuin täysin turhaa alkaa kehitellä jotain omaa kolmoishyppyä, koska ei siitä saisi pisteitä. Joo, mä katsoin vähän aikaa sitten jonkun semmoisen minidokkarin siitä tyypistä, joka teki Netflixillä on semmoinen, olisiko se Losers sen sarjan nimi. Siinä niin kuin, se oli 10 tai 9 osan sarja, jossa mennään urheilijoita, jotka koki niin kuin valtavia niin kuin tappion hetkiä. Okay. Mutta siinä oli taitoluistelija, jos mä nyt en muista jotakin väärin, mutta semmoinen tyttö, joka teki ensimmäisen niin kuin takaperivolttia luistimilla. Varmaan Surya Bonaly, tummaihoinen. Joo, just näin. Ja sen polku oli tosi mielenkiintoinen, miten se lähti haastamaan sitä kelaa. Joo, se mun mielestä oli vähän aliarvostettukin, koska sillä oli niin erilainen tyyli ja se näytti erilaiselta ja se oli tosi semmoinen urheilullinen ja just teki niitä vähän niin kuin telinevoimistelutrikkejä ja sitten osa näistä konservatiivituomareista oli aivan niin kuin, ei tällaista. Ja se tuntui mulle niin hurjalta, että eikö tämä ole nyt tämän koko vaikka lajin yleisö kehittämistä? Rakasti sitä ja sehän niin kuin, vieläkin, jos mä puhun jostain taitoluistelulla, niin kuin, ihmisille taitoluistelusta. Moni tietää nimenomaan Surya Bonalyn ja tuon voltin. Mm. Että ei ne välttämättä tiedä sitä, että kuka teki jonkun neloisypyn ensimmäisenä. Vaan. Siitä voltista ei koskaan tullut semmoinen niin kuin laajempi osa taitoluistelun repertuaaria. Eikä sitten ne kielsi
tuomarit tai joku ISU, kansainvälinen liitto, kielsi, että se on mukamas liian vaarallista. Wow. No on se kyllä vaarallista, mä en totta kai se on, mutta tuolla on kymmeniä siis kaikki lajeja, joihin se niin, kuuluu. Niin, että joo, se sitten kiellettiin, että hyvä kysymys on, että olisiko se kielletty, jos sen olisi tehnyt vaikka joku valkoihoinen amerikkalainen mies, luistelija, mutta sitten kun sen teki tummaihoinen ranskalainen naisluistelija, niin se ei käynyt. Mutta en tiedä, voi olla, että olisi muutenkin ollut jotenkin liian iso stretchi. Että kyllä taitoluistelu on todella vanhanaikainen, että siellä iät ja ajat on ollut niitä, ne samat säännöt ja samat ihmiset johtaa sitä. Niin, ja ne samat ideaalit siitä, että millä tavalla niin kehitys tapahtuu, joo, ja kuinka paljon sen pitää olla sukua sille vanhalle. Niin. Mä muistan, mulla oli itselle semmoinen silmiä avaava ratkaiseva hetki lumilautailukulttuurin kehityksi silloin 2000-luvun alussa. Se varmaan vaikutti olympialaiset Nagano silloin, kun oli, joo, ensimmäistä kertaa lumilautailu näytöllä, niin sitten mä oon kasvanut siis Torniossa ja Pohjois-Suomessa, siellä niin kuin Jari Isometsä ja niin kuin tämä, joo, hiihtokulttuuri ja muuta. Ja sitten mä näin jotenkin junna, se mun vanhemmat ei oikein ollut koskaan penkkiurheilijoita, mutta että mä näin niin kuin kavereiden faijoissa sitä, että ne niin kuin puhuu siitä, että missä kunnossa Isometsä on. Ja niin kuin se, että se, joo, tietyllä tavalla meidän urheilijoiden menestys maailmalla oli osa semmoista niin kuin omaa identiteettiä. On, on. Ja tota, lumilautailussa alettiin ehkä pikkuhiljaa näkemään sitä, että ketähän silloin vuosituhannen alussa, no silloin ei ole vielä ollut niin valtavia menestystarinoita, mutta silloin oli niin kuin Sebu Kulberg ja Satu Järvelä, ja niin kuin alkoi olla ensimmäisiä, että isoon mediaan alettiin ehkä nostaa ensimmäisiä lumilautailijoita. Ja sitten Kallinkankaalla siellä mun kotikeskuksessa oli jotkut kisat, ja mä olin siellä juontajana, ja mä olin niin kuin siellä tuomarikopissa, ja näin niin kuin sitä, joo, meininkiä. Ja sitten oli ollut ensimmäiset karsintalaskut, tai niin kuin karsinnat oli ollut, ja sitten ilmoitettiin finalistit, että ketkä pääsee finaaliin. Joo. Ja sinne tuli jonkun semmoisen rovaniemeläisen pojan isä, tuli ihan raivona sinne valmennuskoppiin, että mitä helvettiä tämä on, että mun poika ei päässyt finaaliin, vaikka se pyöri 7.20, ja siellä finaalissa on poikia, jotka pyöri 5.40. Että se on matemaattisesti parempi, se pyöri enemmän. Ja sitten mä muistan, joo, että mut ja ne niin kuin kaikki paikalla olleet tuomarit valtas vaan semmoinen hämmennys, että hetken, että eihän lumilautailussa ole tästä kyse, että kuka pyörii eniten. Että ei tämä ole matemaattinen laji, että tämä on niin kuin fiilis- ja tyylilaji, ja se, että arvostettiin enemmän sitä tyyppiä, joka joka laskulla mietti uudelleen, mitä niin se tekee, hyvä, ja käytti rataa, joo, sillä tavalla, että tuoltakin voi mennä. Ja niin kuin se luovuus oli niin iso osa. Joo. Sitten siihen tuli tämä ISF FIS-riita, eli Hiihtoliitto, Lumilautaliitto, loppujen lopuksi Lumilautaliitto lopetettiin kokonaan, että toi Hiihtoliitto kaappasi sen koko lajin omansa alle, sitten siinä alettiin ottaa valmennusporukkaa, varsinkin eurooppalaisiin maihin alettiin ottaa, niinku, että niihin alettiin suhtautumaan urheilijoina, ja niinku, niihin otettiin se valmennusosaaminen jostain tuolta hiihtolajeista ja, joo, slaalomista ja tuolta, ja sitten sinne tuli, mä muistan, se Pohjois-Suomen lumilautaskene oli semmoinen, että sieltä yhtäkkiä kasvoi niin kuin maailmanluokan laskijoita, joo, tosi paljon, ne, joo, oli niin kuin mun läheltä, ja mä huomasin, että mun kavereita pääsi maajoukkueeseen ja muuten. Mä muistan sen yhden keskustelun Kallinkankaan rinnekahviossa, kun yksi niistä kavereista, joka oli päässyt maajoukkueeseen, niin se nauroi sitä, että meidän uusi valmentaja laittaa meidät lenkkeilleen, että meillä on aamulenkit, kun me ollaan leirillä, että mä en ole lenkkeily johonkin 10 vuoteen, mä en ole ikinä lenkkeillyt, en mä ole ajatellut, että tällä on mitään tekemistä urheilun kanssa, mitä mä teen. Niin. Ja sitten se niin kuin yhtäkkiä tuli se aikuisten maailma siihen junnujen omaamaan, niin kuin, että junnut, niinpä, oli aina omistanut sen lajin, mutta sitten tuli isät ja valmentajat ja niin kuin lastensa kautta menestyksestä, joo, kiinnostuneet isät, joo, jotka ei ymmärtänyt sen lajin, niinpä, luonnetta ollenkaan. Joo. Ja, joo, sitten lumilautailussa ja skeittauksessa on nyt viime vuosina käynyt sama, että se on niinku jakaantunut kahteen. Että siellä on kahdenlaisia maailman parhaita. Että on niinku se kilpailuskene, joo, ja sitten on tämä niinku omaehtoinen valokuvat videoskene. Niinpä. Ja sitten, joo, se mikä on jännää on se, että tosi usein se omaehtoinen skene vie niinku lajia eteenpäin. Koska siellä uskalletaan kokeilla, ja siellä ei ole sitä, että mikä on varmaa ja mitkä on mun vahvuudet, joo, ja muuta, vaan että mikä mua kiinnostaa. Ja sitten se sieltä vuotaa pikkuhiljaa, niinpä, sitten sinne niin kuin kilpailu-urheiluun. Joo. Ja vaikka lumilautailu ja rullalautailu on ollut niin valtavan tärkeä osa mun elämää, niin sitten nuo kilpailut ei kiinnosta mua juuri lainkaan. Et se on mulle vähän niin kuin mä katsoisin mäkihyppyä, että tää on vähän eri juttu kuin, niinpä, se, miksi mä tätä teen. Niinpä. Niin, se ei samalla lailla niin kuin tunnetasolla kosketa, tai se
Mä voin kuvitella, että lumilautailijatkin, vaikka ne ei ehkä ajattele sitä, mutta ne on niin kuin taiteilijoita parhaimmillaan. Joo, just näin. Ja sit kun niistä aletaan tekemään sellaisia niin kuin konemaisia enemmän, niin kyllä taitoluistelukin on hirveästi kärsinyt tosta, että sen takia niin kuin kansainvälisesti meidän noi katsojaluvut ja muut on kärsinyt, koska siitä on tullut just sitä kisaa, että kuka pyörii eniten ilmassa ja sellaista matemaattista, että 2002 oli olympialaiset, jossa oli tämmöinen kunnon sopupeli tuomari skandaali ja sen jälkeen toi kansainvälinen olympiakomitea sanoi, että nyt taitoluistelun pitää muuttaa tämä tuomarisysteemi objektiivisemmaksi tai sitten niin kuin teidät heitetään ulos olympialaisista. Ja sitten sen muutoksen jälkeen niin siitä tuli tosi paljon sellainen urheilulaji enemmän tai matemaattisempi, että sitten se taiteellinen puoli ja se luovuus on kärsinyt vielä enemmän. Että se on kyllä mullakin tekee tiukkaa välillä katsoa niitä kisoja, varsinkin kun siellä on sitten niitä 15-vuotiaita venäläisiä, ketä mä niinku tiedän, että ei ole voinut hirveän kyllä terveellisesti harjoitella. Minkälaista niinku palautetta sä oot, tai onko siinä jotain semmoista niinku yhdistävää tekijää, jos mietitään palautetta tästä viime kuukausilta, kun sä oot alkanut puhumaan asiaa? Mm. Minkälaisilla kulmilla sua lähestytään sen asian puitteissa? No muahan on tavallaan alettu lähestyä jo 2018, kun mä kirjoitin sen kirjan, niin, tai julkaisin aivan sen kirjan, että siitä mä niinku sain paljon kommentteja, että vaikka se kirja nyt ei pureutunut niinku täysin siihen valmennuskulttuuriasiaan, että se oli ehkä enemmän sellainen mun sisäinen niinku, sisäistä taistelua tai sellaista, mutta kuitenkin vähän avasi sitä niinku maailmaa, että mitä se niinku, mitä se on siellä niin kuin paljettiloisteen toisella puolen se kilpaurheilijan tai kilpataitoluistelijan elämä. Niin sitten siitä mä sain paljon yhteydenottoja, että ei vaan taitoluistelijalta, vaan ylipäänsä ihmisiltä ja sellaisilta kympin tytöiltä tai suorittajaluonteisilta ihmisiltä, että pystyi samaistumaan. Ja sitten viime syksynä tuli Yle julkaisi sellaisia artikkeleet, jossa meistä useampi entinen maajoukkueen luistelija niin nostettiin tätä niin kuin kulttuuriasiaa, että ei vaan syytetty jotain yhtä valmentajaa, vaan nostettiin esiin, että tämä niin kuin on valitettavasti arkipäivää, tällainen henkinen väkivalta ja muu tässä niin kuin valmentautumisessa tässä kilpatasolla, niin sitten kyllä siitä on tullut niin kuin lajin puolelta niin kuin ristiriitaista palautetta, että osa on silleen, että tämänkaan niin kuin näistä puhutaan ja nyt niin kuin hyvä ja jatkavaa ja näin. Ja sitten on tullut myös sitä, että suomalaiset ei ole ehkä sellaiset, että ne sanoo päin naamaa, mutta sitten sitä kuulee kautta rantain tai muuten, että tai mitä jossain mediassakin jotkut on kommentoinut, että nyt kiira suu suppuun, että älä pilaa oman lajin mainetta ja jotain tällaista. Että sitten mä ymmärrän sen puolustusmekanismi, että sekin tulee, että ei, että tässä puhut, niin kuin, että miksi yleistetään liikaa, että tämähän on kyse vaan jostain yksittäisestä valmentajasta, joka ehkä valmentaa epäasiallisesti, että sitäkin halutaan käyttää hirveästi sitä epäasiallista toimintaa, vaikka se on niin kuin väkivaltaista. Että käytetään termiä. Niin. Onko tullut semmoisilta niin kuin sen kaiken ytimessä olevilta junnuilta viestejä, että sos, olen vankina taitoluisteluputkessa. No siis ehkä enemmän on tullut niiltä, jotka on päässyt siitä putkesta pois, koska nehän ehkä vasta tajuaakin siinä putkessaan välillä vaikea niin kuin tajuta. Mutta on niitä jonkun verran yllättävän nuoriltakin tullut jotain, että mitä mä teen, että olisiko sun vinkkejä, että mua pelottaa, niin kuin, että mä oon vaikka vähän niin kuin pidempi kuin mun ikäiset, niin kuin, tai kehittyneempi kuin mun ikäiset muut tytöt, että mä nyt jo niin kuin pelkään, että sopiiko mun niin kuin kroppa tähän lajiin, tai että mä pelkään, että valmentaja huutaa, jos mä kaadun, että mitäkään mun kannattaisi tehdä, ja tällaisia. Sitten mä vähän sieltä, että ei se muru pitäisi olla sun tehtävä miettiä tällaista. Mutta
Onko tullut sellaista palautetta niin kuin lajin ytimessä olevilta ihmisiltä, että kai sä tajuat, että tämä on se, mitä tämä vaatii? No, joo, sitäkin, että vähän silleen niin kuin nauretaan, että niin kuin jotenkin rinnastetaan se, että jos mä puhun sen puolesta, että se valmennus ei saisi olla väkivaltaista, niin sitten automaattisesti mennään siihen, että no, että sitten kuolee koko huippu-urheilu ja kilpaurheilu, jos vaan tällaiset joku kukkahattu tädit siellä valmentaa ja ei vaadita mitään ja tällaista, vaikka mä en millään tavalla niin kuin puhu siitä, etteikö valmennus saisi ja pitäisi olla niin kuin vaativaa ja tarkkaa, ja, mutta se voi tehdä niin kuin monella eri tavalla, että se voi olla sellaista niin kuin voimaannuttavaa, innostavaa ja kannustavaa, ja sillä tavalla valmentajanhan se tehtävä parhaimmillaan on niin kuin luoda sellainen tila, jossa se urheilija saa kasvaa sellaiseksi kuin se on ja saa hyödyntää niitä omia vahvuuksia, luovuutta ja muuta ja kokeilla niitä omia rajoja, että se on myös urheilussa parasta, että vois tutkia, niin kuin säkin puhuit lautailla, voi niin kuin, että mihin tämä mun kroppa ja mihin nämä liikkeet, että voi niinku tutkia niitä liikkeitä ja sitä, niinku, mihin tämä mun fysiikka pystyy, mutta myös sitä, niinku, mihin tämä mun henkinen kantti pystyy. Et nyt mä ajattelen, että mä en pysty, mutta pystyisikö mä kuitenkin. Mm. Ja se valmentajan tehtävä on mun mielestä enemmän olla vaan niinku tukena ja apuna ja luoda tavallaan sellainen turvallinen tila sille lapselle tai nuorelle ihmiselle niinku kokeilla sitä niinku, tai tutkia niitä asioita ja ihmisyyttä ja itseään ja niitä liikkeitä ja kaikkea, mutta mä olin menossa tällä jutulla, mutta niin, että ei silleen, että sen valmentajan pitää sieltä niinku ulkoa päin niinku määrätä, että näin sen pitää mennä ja näin. Mutta loputtomasti se valmentaja voi perustella se on oman toimintansa sillä, että tämä on se, mitä me vaatii. Jos me katsotaan maailman parhaita luistelijoita, niin tämä on se kasvatus ja koulutus, mitä niille annetaan. Niin, kunnes joku tekee toisin. Niin, just näin. Niin, kunnes joku tulee sinne mitaleille ja pystyy kertoon, että mä tein sen näin. Niin. Ja mä pääsin näin pitkälle, koska mulla on niin jotenkin vahva olo sisäisesti. Että mä uskon, että kyllä varmasti ehkä jo nyt on niitä niin kuin tarinoita. Onko tuonne syntynyt, kun taitoluistelussa on tosi iso toi näytösluistelupuoli myös, joka ei ole kilpailu, niin onko siellä esimerkiksi sen tietyllä tavalla vaikka temppuvalikoima, tai niin kuin, puhutaanko taitoluistelussa stylista, vai onko siinä vaan silleen, että se yksi tyyli on se puhdas, kirjattu, nilkat näin style, vai onko siellä niin kuin silleen styleja? No ei ehkä puhuta stylista. Kyllä puhutaan, niin kuin, että onko jollain luistelijalla hyvä tyyli, tai esittääkö se hyvin, tai onko sillä niin kuin onko se kypsä tai jotain tällaista. Mutta silleen niin kuin persoonalliselle stylelle ei ole niin paljon tilaa. No, ei mun mielestä niin paljon, että totta kai parhaat luistelijat tuo myös sitä omaa, että on siellä niitäkin, joilla se niinku persoonallisuus saa näkyä ja sitä niinku tuetaan ja sitä kaivetaan esiin esim. Jollain Kanadassa treenaavilla huippuluistelijoilla, mutta sitten taas Venäjällä treenaavilla huippuluistelijoilla musta tuntuu, että se persoonallisuus vähän niinku tapetaan pois jo siinä niinku lapsuudessa, kun on vaan pakko niin kuin olla sellainen hyppykone. Ja silloin, kun puhutaan jostain tuollaista triplasta tai mistä tahansa, niin onko mä ymmärtänyt oikein, mutta että sille niin kuin suoritteelle on olemassa vähän niin kuin se oikea muoto? No joo. Joo. Käsien paikat on vähän tietyt. Niin kuin, joo, haetaan sellaista niin kuin, joo, oppikirjamaisuutta, että siinä mielessä ehkä muistuttaa balettia, jos on todella tarkat ne niin kuin iänikuiset tavat, millä niinku, että vaikka sun luontaisesti sun jokut lantio ei taipuisi näin, niin sen on pakko taipua, koska tämä on se oikea tapa tehdä, että kyllä luistelussakin on vähän silleen, että vaikka mun kropalle olisi luontevampi tehdä tämä hyppy täältä, niin koska se ei ehkä näytä tai täytä niitä niin kuin hiljaisesti hyväksyttyjä koodeja, niin sitten ei saa tehdä niin. Koska uimahypyssähän on vähän niin kuin toi sama, että siinä on selkeät paikat, missä ne on, ja se, missä se menee mun mielestä just tylsäksi, on se, että kun mennään tarpeeksi, että kun ihmiset alkaa olla kaikki tosi hyviä, niin sitten tietyllä tavalla voittaja alkaa olla vaan se, joka ei satu sinä päivänä tekemään virheitä. Joo, just niin, joo.
Ja sitten se alkaa mennä niinku tosi tosi tylsäksi siinä, että tietyllä tavalla se voittajasuoritus on se, jossa on vähiten mitään tunnistettavaa loppujen lopuksi. Että se onnistuu tekemään ne asiat sillä tavalla niin kuin ne on kuvattu. Niinpä. Tai niin kuin sen on tarkoitus tehdä. Niinpä. Joo. Ja että jos taitoluistelussa esimerkiksi, joka on kuitenkin, että siihen liittyy vauhtia ja niin kuin kovia G-voimia ja tietyllä tavalla, että siis niin kuin pyörimisten suunta ja korkeus ja kaikki se skaala on tosi iso, mutta että jos siihen olisi syntynyt kulttuuri, joka lähtee jotenkin just siitä sen lajin mahdollisuuksien tutkimisesta, eikä siitä, että miten me saadaan kasvatettua tai 11-vuotias tekemään, niin mitä kaikkea se laji voisi sisältää? Tai mitä kaikkea luistimilla voitaisiin tehdä? Siis vau, toi on kyllä hyvä kysymys. Tota olisi kyllä kiva lähteä niin kuin tutkimaan tota lajia tota kautta, että musta tuntuu, että mullakin, no nyt mä oon niinku löytänyt sitä luistelun intoa ehkä uudelleen, kun mä oon tehnyt vähän jäätanssia parin kanssa ja käynyt sellaisella Ice Theater of New York sellaisen ryhmän kanssa, joka ei keskity mihinkään näihin tempuihin, vaan enemmän siihen niinku taiteellisuuteen, niin mä oon tehnyt niiden kanssa jotain muutamia näytöksiä ja ryhmässä luistelua ja tällaista, niin niin kyllä se olisi kiva jotenkin tuoda tuota puolta enemmän siihen arkeen, että kyllä se arki siellä niin kuin jäähalleissa on aika sellaista, että kaikki tekee enemmän tai vähemmän samoja juttuja, että on ne samat viisi niin kuin hyppyelementtiä, vai onko niitä kuusi? Hyvä. Kiira Korpi ei enää muista, kuinka monta hyppyelementtiä taitoluistelussa on. Kirjaan merkittäköön. Niin, kaikki tekee niitä, ja ne samat piruetit ja noi askeleet ja muut. Että kyllä siihen jotenkin ihmiset ajattelee, että se on hukkaan heitetty aikaa, että kun kaikki aika tarvii hyödyntää siihen näihin ohjelmassa vaadittuihin elementteihin. Mutta siinä me kyllä hukataan sitten se koko homman suola, että täytyy varmaan alkaa tällaista vaihtoehtoista taitoluistelutoimintaa vetämään. Kun tässä tämä niinku mun henkilökohtainen konflikti tämän kanssa on se, että mä tulin joskus muutama vuosi siihen tulokseen, kun mä aloin tutkia jotenkin, mä innostuin elämänkäsitteestä tosi paljon, niin kuin luonnosta ja elämästä ja siitä, että okei, että tämä ihminen on vaan tämmöisen niin kuin vuosimiljardien kehityksen yksi hassu eläin, joka syntyy, jolla on tietoisuus. Ja sitten mä aloin katsoa, että okei, että jos mietitään elämän tarkoitusta tai elämän tehtävää tai sellaista, että mitä vihjeitä luonto voi antaa siitä, että mistä on kysymys. Ja sitten jos katsoo luonnon historiaa, niin sitten siellä on ollut papajat ja papukaijat ja saniaiset ja sammakot ja kaikkea, niin kuin, että se on synnyttänyt vaikka mitä, niin elämän ihme tai elämän meininki näyttää olevan, että se tutkii vaan, että mikä kaikki on mahdollista. Niinpä. Niin sitten se, että meillä on, no musiikissa on paljon sitä, mutta että meillä on hirveästi luovia aloja tai niin kuin luovaan potentiaaliin, tai luovaa potentiaalia sisältäviä aloja, sanotaan vaikka taitoluistelu, joka vaan purkaa sen koko energian siihen, että kuinka hyviä me voidaan olla siinä, mikä me tiedetään etukäteen, eikä siinä, mihin kaikkeen tästä on. Ja se ahistaa mua, että me saatetaan, niin kuin, että meillä on kymmeniä urheiluja, jossa me kaapataan sille jonkun tuhansien tai kymmenien tuhansien junnujen koko luovuuden spektri, ja sitten vaan supistetaan se semmoiseen torveen, että tuottakaa tätä. Niinpä. Ja olympialaiset, kuinka se määrittää, että niin kuin välillä lukee jotain haastatteluja, jossa 14-vuotias haaveilee jostain 2028 olympialaisista. Niin. No se on just sitä aivopesua siinä mielessä, että se ei sitä kyseenalaista, ajatellaan koko se järjestelmä, yhteiskunta ajattelee, että se on se elämän tarkoitus, highlight siinä. Ja tuossa mä löydän vahvaa, ja mä oon miettinyt sitä urheilun kautta tosi paljon, kun mä kasvoin uskonnossa, mä kasvoin lestadiolaisuuden kautta, niin mulle oli tosi selkeästi määritetty, mitä mä voin olla, että mä täytän sen niin kuin taivaaseen pääsevän speksit. Niinpä. Että mä en ole kiinnostunut popmusiikista, tai mä en ole homoseksuaali, tai mä en ole sitä, tätä tai tuota. Joo. Niin sitten jotenkin viime vuosina on vahvistunut se, että helvetti, että urheilussa on tosi paljon samaa, varsinkin kun sä saavutat sen urheilijastatuksen. Niinpä. Mitä urheilija saa olla? Niinpä. Ja sitten sen, kun et just viitaten tuohon, että jos elämän henki tuntuu olevan, että se tutkii, mitä kaikkea voi olla, mikä kaikki on mahdollista, niin jos me ajatellaan ihmisiä ja ihmisillä on ainutlaatuinen niin kuin inspiraatiokirjasto, niillä on ainutlaatuinen kokemuskirjasto, ainutlaatuinen kokemus elämästä, niin sen jälkeen kun sä saavutat sen urheilu,
spektrin, niin sit sulta lähtee elämästä näin paljon kaikkea pois, mitä sä et enää voi olla. Niinpä. Ja se, että sitten kun ihminen putkahtaa sitten urheiluputkesta ulos, kuinka paljon se vaatii aikaa, tilaa ja rohkeutta ja vaikka mitä, että se ihminen uskaltaa ajatella, että mitä mä voin olla nyt, kun mä en enää ole pelkästään urheilija. Niinpä. Se on tosi haastavaa. Siis, kyllä mä kamppailin sen kanssa, varmaan kamppailen vielä edelleenkin, että mites mä nyt mittaan sitä, että onks mun elämä onnistunut tai onks mä hyvä tai onks mä menestynyt, että kun ei tuu sitä palautetta ulkoa päin. Ei ensinnäkään ole sitä päivittäistä aikataulua, joka tulisi ulkoa päin, mutta ei myöskään sitä, että no niin, tänään meni treenit hyvin, mä voin olla tyytyväinen itseeni, tai että kisat meni hyvin tai huonosti tai jotain. Että se on kyllä vaatinut paljon sitä niin kuin sisälle syvyyksiin menemistä, mutta se on ollut kyllä palkitsevaa siinä mielessä, että niin kuin enemmän löytää sitä oman näköistä. Tuleeko sulle aha-elämyksiä siitä, että mä voin nykyään tehdä tätä, tai tämä voi kuulua mulle? Että mä en no joo, joo, tulee aha-elämyksiä, mutta sitten myös tulee sellaista niin kuin syyllisyyttä, että vaikka nyt kun mä oon puhunut aika aktiivisesti näistä asioista, niin välillä tulee semmoinen, että apua, että oonko mä oikeasti niin kuin nyt tilaamassa tätä mun rakasta lajia, mutta sitten kyllä mä tajuan sen, että et ei, että vie sitä eteenpäin ja mä teen tätä sen takia. Että niin ja I for one, mä kiitän sua ihan helvetisti siitä, että sä oot yleensä alkanut puhumaan, koska toi on niin iso ongelma meille, että me ei kyseenalaisteta niitä kulttuureita, missä me kasvetaan. Niin. Ja sitten, jos ajatellaan vaikka taitoluistelu, jossa toisessa päässä on se, sanotaan lupaava 9-vuotias, joka lähtee siihen, ja se, minkälaista sen elämä on, minkälaista sen arki on ja muuta, niin sen koko vaikutusketjun toisessa päässä on, sanotaan vaikka joku olympiakomitea, josta asiat lähtee tippumaan alaspäin, ja siellä niistä asioista puhuu vaikka 55-vuotiaat miehet, jotka miettii oman kansan ja oman niin kuin kansallisidentiteetin ja kaiken sen niin kuin jotain menestysmittareita, ja sitten siihen 9-vuotiaan elämään ja harjoitusrytmiin ja ruokavalioon ja mihin tahansa alkaa vaikuttaa se, että mitä jotkut 50-vuotiaat jäbät jossain kelaa, että mikä on urheilun rooli tai tehtävä tai tavoite. Niinpä. Toi on just niin, ja sitten siihen tulee vähän sellaista niin kun, tosi niin kun ristiriitaista viestiä just näiltä urheilujärjestöiltä, että se on vähän tällaista niin kun image washing, että toisaalta niin kun on hirveästi niin kun enemmän puhutaan näistä arvoista ja että inhimillisyys ja sitä ja tätä, ja meille liittona urheilijoiden hyvinvointi on se kaikki kaikessa, ja lapset ja nuoret ja Enkä mä väitä, etteikö näillä niin kuin olisi myös hyviä vaikutuksia, mutta sitten kun tietää sen niin kuin toisen puolen siitä hommasta, ja mitä kaikkea siellä niin kuin, mitä kaikkea katsotaan aivan niin kuin silmien läpi tavallaan siinä toiminnassa, ja annetaan jatkuu, vaikka tiedetään, että mitkä ne vaikutukset on, vaikka lasten ja nuorten terveydelle, niin se on tosi niin kuin vaikeeta olla siinä järjestelmässä, koska se on niin sellaisia, siitä tulee niin ristiriitaisia viestejä täältä niin kuin johdoltakin, että ne on silleen, että todellakin on niin kuin nyt esimerkiksi tämän viimeisimmän, kun tuli tätä muodostelmaluistelukohua tammikuussa, niin kyllähän sitten heti on siellä nämä järjestöt niin kuin puhumassa, että nollatoleranssi kiusaamiselle ja sitä ja tätä ja tota, mutta sit kuitenkin se todellisuus on niinku toista. Joo, ja sitten toi aivopesusana, mitä sä oot pari kertaa käyttänyt ja sitä aina vähän vetänyt sitä takaisin, niin mun mielestä se ei ole kyllä kovin aiheeton sana, jos miettii esimerkiksi nyt tota Vantaan valmentajakohua, niin miten siinä tietyllä tavalla valmennettavien vanhemmat on perustellut välillä sitä valmennuskulttuuria just sillä, että tämä on se, mitä se vaatii. Että jos halutaan toimia huipputasolla, niin tämä on, mitä se vaatii. Niin jos ei toi ole aivopesua, niin mikä on? Niin kuin se, että tietyllä tavalla vanhempi voi nähdä jopa lapsensa kärsimyksen tai epämukavuuden siinä tilanteessa, tai että 9-vuotiaalle sanotaan, että sä oot pullukka, tai 10-vuotiaalle sanotaan, että sä meet tänään tohon epäonnistuneiden ryhmään, että nyt me kaikki katsotaan, että miten huono sä oot. Niin sit vanhemmalla on kokonainen kulttuurikehikko, josta se voi sanoa, että tätä tää vaatii. Niin, mutta sit toisaalta ei ne tiedä, että olisi joku muu tapa tehdä, että ehkä
tässä mäkin yritän joo. nyt sitten jotenkin vaikuttaa, että tulisi niitä mahdollisuuksia tehdä toisella tavalla ja jotenkin niin kuin ohjata ja näyttää, että ei tämä ainoa vaihtoehto tämä raippa tässä niin. toiminnassa. Että. Ja sitten, että jotta syntyisi vaikka sanotaan se joku seura, joka lähtee tutkimaan erillä lailla tai jotain muuta, niin se vaatii yksilöltä, oli se sitten valmentaja tai joukkuejohtaja tai jotain muuta, niin se vaatii tosi paljon kohones, että se uskaltaa nousta kyllä. sitä vastaan. Kyllä. Tai sitten jos ajatellaan, että se, jos vaikka tapahtuisi tämmöinen, että suomalainen taitoluistelukulttuuri havahtuisi, että nyt tämä on mennyt liian joo. pitkälle joo. ja tämä on crazy ja me vaaditaan lapsilta liikaa, niin sitten se joo. pitäisi lähteä melkein sieltä olympiakomitean sedistä lähtien, että tietyllä tavalla myönnetään ääneen, että okei, että me nyt irtaannutaan vähän nyt tästä kansainvälisestä vaatimustasosta, niinpä. Että me ei nähdä enää joo. sitä merkitykselliseksi, niinpä. Että me aletaan tekemään asioita joo. jotenkin toisin. Omalla tavalla niin. toisin, niinpä. Niin. Joo, mut mä uskon valitettavasti tai ehkä realistisesti, että se ei kyllä se muutos sieltä niinku ylhäältä lähe, että ennen kuin tulee sieltä niinku alhaalta riittävästi niinku painetta ja ne riittävästi ehkä seuroja lähtee tekemään eri lailla, tai lapsia ja nuoria, aikuisia, vanhempia niinku valmentajia herää silleen, että ei, että tätä me ei enää haluta, että niinku vaatii jotain muuta. Että. Niin, jos ajatellaan vaikka jotain, mä taitoluisteluliiton johtaja tai vaikka sitten siellä korkeammalla tasolla jotain urheiluliittojen johtaja, niin siellä on yksilö, joka on tehnyt elämässään paljon töitä niin. päästäkseen vastuulliseen tehtävään. Just ja sen niin. onnistumista mitataan sillä menestyksellä, mitä hänen aikakaudellaan. Niinpä. Niin sieltä pitäisi löytyä se yksilö, joka uskaltaa vähän niin kuin irtaantua siitä omasta menestyskehikostaan, niinpä. Että niinpä. Meidän kulttuuri lähtee nyt eri suuntaan. Niinpä. Ja kyllä mä uskon, että siellä niin kuin näissä vähän vanhan aikaisissa ummehtuneissakin rakennelmissa, niin on siellä niitä tyyppejä, joilla on niinku hyviä visioita ja niinku haluu ajatella vähän niinku out of the box, mutta niiden ääni ei vielä ole ainakaan niin. päässyt riittävästi jotenkin esiin. Onko sulle käynyt nyt sitten niin, että kun sä oot kritisoinut joitakin asioita tai kulttuuritekijöitä siitä, niin sitten susta on vähän tullut niinku sen kulttuurin ulkopuolinen huutelija? Varmasti joo, joo. Että kyllä se jotenkin jo ehkä siinä, kun mä julkaisin sen kirjan, niin Taitoluisteluliiton entinen puheenjohtajakin oli heti julkisuudessa lausumassa, että mitenköhän tämä nyt vaikuttaa lajimaineeseen ja että onkohan tämä paras tapa niinku edetä, että kun puhuu näin avoimesti ja että niin. vähän silleen, että vähätellen, että miten nyt on noin tuskaista ollut ja että täällä on paljon tyttöjä, jotka ei valita ollenkaan, niin, että mitäs tämä niin, nyt sitten on. Just näin, ja sitten sit kun mä oon tavannut tässä, oon tehnyt ihan hirveästi työtä sen eteen, että oon kontaktoinut ihmisiä mahdollisimman paljon sieltä niinku järjestelmistä ja liitoista ja seuroista ja näin, mutta sitten myös niinku ulkopuolisia asiantuntijoita, niinku tutkijoita tai juristeja, jotka tietää lasten oikeuksista tai ihmisoikeuksista tai urheiluoikeuksista tai psykologian ammattilaisia tai sitä tai tätä, että yrittänyt niin kuin haalia niin kuin hyvää sellaista kontaktiverkostoa ja niin kuin laajentaa sitä omaa käsitystä, tietoisuutta niin kuin tästä asioiden niin kuin tilanteesta, niin olen siinä huomannut, että sitten kun olen ottanut yhteyttä johonkin näiden järjestöjen ihmisiä ja aluksi siellä on ollut silleen, että jes, että todellakin, että me halutaan sut tänne olympiakomitean tänne juttuun puhujaksi tai Taitoluisteluliiton kevätpäiville puhumaan valmentajille tai sitä tai tätä, niin sitten eipä niin pyyntöjä sitten ole niinku kuitenkaan tullut, että varmaan siellä pelätään sitä, että kyllä mä senkin toisaalta ymmärrän, että eihän se ole helppo yksilötasolla niinku tiedän todellakin sen omasta kokemuksesta. Sitähän niin kuin viimeiseen asti yrittää niin kuin välttää sen, että joutuisi kokemaan niitä kohtaan niitä niin kuin kipeitä niin. totuuksia itsestä. Niin samalla lailla se niin kuin järjestelmä, järjestöt yrittää ehkä viimeiseen asti niin kuin välttää sen, että joutuu kohtaamaan, että okei, että näin huonosti me ollaan oikeasti kohdeltu niin. lapsia tai näin, että mutta niin sitten mä näen, että toi on kuitenkin se ainoa tapa päästä sit todella niinku eteenpäin, niin. että et oikeasti niinku myöntää ja tuntee
niin kauheat tunteet ja antaa tilaa sille, kun että sitäkin palautetta mä saan, miksi se voi olla niin kuin ratkaisukeskeisempi tai positiivisempi, että sä tuot vaan näitä epäkohtia esille. Mutta mä näen, että siinä tietenkin molempia pitää tehdä, että ei vaan pointata, mitä tekee väärin, että yrittää myös tuoda niitä, niin kuin, mitä tehdään oikein ja mitä voitaisiin tehdä paremmin, mutta sitten mun mielestä ei voida ohittaa sitä vaihetta, että myönnetään ne jotenkin ne virheet, koska niin. Ja sitten toi, että jos sua kritisoidaan siitä, että sä osoitat vaan epäkohtia, että pitäisi osoittaa ratkaisuja, niin sitten musta taas tuntuu, että noissa menestyskeskeisissä urheilulajeissa se ainoa todellinen ratkaisu on se, että tarkistetaan ne mittarit, mitä me pyritään just tekemään. Niin, että niin. Mikä tämän toiminnan tavoite on. Niinpä, ja mikä se menestyksen määritelmä on. Niin. Näin. Niin. Et jos me esimerkiksi ajatellaan sitä kautta, niin kuin tällainen hypoteettinen, että jos nyt tapahtuisi jossakin isossa tällaisessa taitoperusteisessa lajissa, otetaan vaikka taitoluistelu, niin että jos siellä tapahtuisi semmoinen kehitys, että okei, että meidän koko taitoluistelukulttuurin merkitys on tuottaa lajista kiinnostuneille nuorille harrastajille ympäristö, jossa ne voi tutkia sitä ja niin kuin viettää aikaa ja näin, niin kuinka paljon semmoinen kulttuuri pystyisi vaikka 15 vuodessa synnyttämään uudella tavalla menestyneitä yksilöitä, joissa se niin kuin natsaisi se, että se lapsi on A, lahjakas, mutta B, se on vaan niin saatanan inspiroitunut ja kiinnostunut siitä lajista, että se kehittää sitä kautta, eikä niiden vaatimusten ja pakkojen kautta. Niinpä. Mutta se pelottaa ihmisiä, kun ei tiedä niitä mahdollisuuksia. Joo. Mutta kun sehän voi olla, siis mä luulen, että me ei voidaan kuvitella, tai ehkä meidän pitäisikin käyttää mielikuvitusta, niin kuin tavallaan kuvitella, että mitä kaikkea se voisi tarkoittaa. Mutta onhan sitä tutkittu, että ihminen on niin tavallaan pelkää muutosta, että mieluummin tyytyy siihen varmaan vähän niin kuin tylsään tai epämukavaan, kun lähtee kokeilemaan jotain uutta, mistä ei ole mitään varmuutta. Joo, tämä mulle niin kuin musta tuntuu, että se on yksi meidän tämänhetkisen kehityksen kaikilla aloilla suurin haaste on se, että me ollaan niin kiinnostuneita mitattavuudesta ja ennakoitavuudesta, että se on paljon tärkeämpää kuin uuden tuottaminen tai yllätysten tuottaminen tai ongelmien ratkaisu. Että jos me voidaan sanoa, että hei, että tässä on tämä 350 itäisen Uudenmaan alueen taitoluistelujunnua, niin me laitetaan niille näin paljon harjoittelutunteja, paljon tätä ja tätä siitä tuottaa jollakin todennäköisyydellä tällaisia asioita. Että me ei uskalleta päästää irti, mitkä me ollaan niin kuin määritetty jo meidän mittareiksi toiminnalle. Niinpä, eikä uskalleta luottaa siihen, niin kun, että se prosessi itsessään sit, niin kun, tuottaa sitä tulosta, niin. Kun vaan seuraa. Mä luotan niin kun intuition henkilökohtaisessa elämässä tosi paljon, ja mä luulen, että se myös toimisi tolle niin kun yhteisöjärjestelmätasolla, että niin kun, ei tarvitse tietää, että mitä me siellä 15 vuoden päässä ollaan, niin. Kun se niin kun, seurataan tavallaan sitä, mitä se niin kun, meidän sydän tai fiili sanoo, ja sitten niinku lähdetään sitä niinku seuraan, että vaikka mä oon tässä urheiluuran jälkeen niin ollut tavallaan tosi hukassa, että mä en ole voinut sanoa, enkä edelleenkään vois sanoa, että mun ammatti tulee olemaan tämä, ja mä tuun tekemään nämä asiat, mutta sitten toisaalta mulla on ollut tosi varma olo siinä mielessä, että mä oon aina tehnyt niinku sen seuraavan asian, että okei, haluatko sä kirjoittaa kirjan? No joo, kyllä se itse asiassa niin kuin tuntuu siltä, että se voisi olla hyvä teko, niin kuin jotenkin se tuntuu oikealta, että tehdään se. Oliko sulla joku ydinajatus, mitä sä haaveilit tai halusit, että niin kuin sä haluut, silloin kun sä teit sen kirjan, niin oliko silloin jotain sellaista, mikä susta tuntui, että mä haluan puhua tästä tai mä haluan sanoa tämän? No se vaan tuntui siltä, että jotenkin ihmiset ei tarpeeksi, tai musta tuntuu, että ainakin kun mä olin lukenut jotain urheilijoiden elämänkertoja, tai Andre Agassin tai Ian Thorpein tai jonkun tällaisen, niin se on niin kuin sykähdyttänyt mua sen takia, että pääsin niiden sinne sisäiseen maailmaan ja näin, että kuinka fucked up se oli niin kuin osittain, vaikka niin kuin ulkoapäin sitä ei ehkä huomannutkaan, niin sitten halusi tavallaan sitä tietoisuutta tuoda, että mitä se on se huippu-urheilu. Ja sitten jotenkin tietenkin se, että jos se niinku auttaa muita ihmisiä. Kyllä mä ajattelin, että niinku monet ihmiset ajattelee, että mä oon jotenkin erityislaatuisen heikko tai negatiivinen tai ahdistunut, mutta sittenhän sitä niinku mäkin nopeasti huomasin, että no okei, en mä nyt ole ainoa, joka on näin. Niin.
niin kuin messed up päästäni ollut, tai ehkä edelleenkin välillä tietenkin, niin, niin sitten se vaan siitä lähti. Mutta en mä millään tavalla ajatellut, kun mä julkaisin sen kirjan, että tästä nyt lähtee tällainen joku isompi niin kuin liike, ja mä niin kuin identifioidun tällaisessa niin kuin aktivistiksi tässä asiassa tai muuta, että ne vähän niin kuin tuli silleen yhtäkkiä tai silleen jotenkin tosi luonnostaan. Mutta toi on täydellinen esimerkki niin siitä, miten se kulttuuri toimii, että se, joka uskaltaa avata suunsa ja puhua sen ongelmista, niin onkin sitten se heikko, joka ei kestänyt sitä. Niin, joo. Et tuolla esimerkiksi lestadiolaisuuden puolella niin kuin uskonnossa siellä on sellainen sanonta, että kun joku lähtee liikkeestä ja kritisoi sen liikkeen joo toimintaa, niin siitä sanotaan, että järki meni uskon edelle. Että se antoi järjen mennä uskon edelle ja että se niin kuin se sen kulttuurin kyseenalaistaminen on synti itsessään. Ja niinpä, se tuntuu musta jotenkin ihan kreisiltä, että kun se niinpä Agassi-kirja tuli, ja lukuisat huippu-urheilijaa omakerrat viimeisen 10-15 niinpä vuoden aikana on keskittynyt nimenomaan siihen, kuinka ahistavaa se niinpä on ollut niille se polku ja niinpä kokemus siihen. Niinpä. Niin se ei ole niin kuin onnistunut kyseenalaistamaan sitä kulttuuria ei, lainkaan. Et siitä Agassista tulee vaan se outo yksityistapaus. Joo, et vähän silleen, niin ei kaikki kunnossa. Niin, vähän naureskellaan niin, joo, että kaikkien joo, pää ei joo, kestä joo, ja niin ja edelleen. Sitä mäkin olen ollut vähän yliherkkä ja ajattelee liikaa ja ihan tuommoinen. Järki on mennyt uskon niin, edelleen. Joo, järki on mennyt uskon. Minkä ikäisenä sä erosit siitä? Mä olin, niin sitten on hankala sanoa semmoista niin selkeätä kohtaa, mutta että 20, mä sain mun eka skidin 23-vuotiaana. Sitä ennen mä huomaan, että mun elämän valintoja ohjas ne odotukset tosi paljon. Että miten mä oon aikoinaan mennyt kihloihin ja miten mä oon mennyt naimisiin ja ensimmäinen joo lapsi on tullut, ne on ollut selkeästi, että kulttuuriset odotukset tai mun kyvyttömyys joo kyseenalaistaa sitä, mitä multa odotetaan. Niinpä. Niin ne on ollut vajavaiset, mutta sitten 23-vuotiaana ehkä alkoi semmoinen radikaalimpi vähentyminen siinä, että kuinka paljon mä enää osallistuin sen kulttuurin toimintaan. Joo. Ja vielä ehkä siinä oli pari vuotta semmoista, jossa mä annoin sen kulttuuriodotusten vaikuttaa siihen, mitä mä sallin itselleni julkisesti. Mutta se on jännä, että siinä meni niinku sitten vajaa vuosikymmen niinku sellaista, että mä jollakin tasolla kasvoin siitä pois, joo, mutta että se ei ollut semmoista vielä semmoista niinku tietoista analyysiä tai kritiikkiä. Joo. Joskus 29- tai 30-vuotiaana mulla on tullut semmoiset, niinku, että mä oon jo täysin kasvanut siitä eroon, mun toiminnassa ei ollut enää mitään tekemistä sen niinku kulttuurin ja sen odotusten kanssa, joo, mutta että se, niinku, mä otin sen tietoiselle tasolle, että okei, että mihin mä en enää usko, joo, mihin mä uskon ja muuta. Joo. Ja silloin sen prosessin yhteydessä mä oon kokenut niinku voimakkaimpia ja semmosia niinku siis käsittämättömän syviä jotenkin semmosia olemisen ja vapauden ja sen kokemuksia, että et mä voin olla vaikka mitä. Että mun ei tarvi kyseenalaistaa enää niinku jonkun kulttuurin ajatuksista. Ja se on ollut kiinnostavaa ja tää niinku selkeä, tää, mä en tiedä, tää on tosi hauskaa, koska on kasvanut, niinku, jos puhutaan seksuaalisuudesta, niin tuossa kulttuurissa oli tosi selkeää se, että mitä saa olla ja mitä joo se ei saa olla. Ja koko homoseksuaalisen ajatus oli esimerkiksi niin kuin täysin syntiä. Niin, ja se oli niin kuin täysin mahdoton. Mahdoton, joo. Ja mä en ole edelleenkään juuri kokenut hirveästi niin kuin homoseksuaalisia tuntemuksia tai homoseksuaalisia ajatuksia itsessäni, mutta vaan se ajatus siitä, että niin kuin sain rakennettua, että mä saan olla ihan niin, mitä vaan. Niin. Et fuck you, että tämä ei kuulu enää joo kellekään joo mulle. Että mä voin suhtautua niin ja tutkia ja ajatella maailmaa mitä niin kuin miten niin tahansa, niin miten konkreettinen sekin oli siinä, että tajus vaan, että minkälaisia tarinoita mä oon itselleni kertonut siitä, niinpä, että mitä mä saan olla ja mitä maailma saa olla. Niinpä. Niin mä tutustuin viime vuonna yhteen huippujääkiekkoilijaan, joka on tosi spessutyyppi ja mä toivon, että mä saan sen pian myös tähän vieraaksi, mutta että se kertoi siitä, että kuinka sille on ollut 15-vuotiaasta asti semmoinen niinku taakka elämässä, että kun se on tavannut vastakkaisen sukupuolen edustajan, niin sen ensimmäisestä, niinku jokaisen kohtaamisen niinku ensimmäinen jotenkin ajanjakso on ollut sitä, että se on joutunut todistamaan, että hän ei ole niin kuin muut jääkiekkoilijat.
että ne oletukset, mitä jääkiekkoilijoihin asetetaan. Että, niin, mutta kun mä dikkaan kirjoista, mä luen kirjoja. Joo, että niin kuin, että kun mä pelaan jääkiekkoa, niin mä menen kotiin, mä luen kirjoja. Että mä en ole se jätkä, joka laittaa mopoja tai mitä tahansa. Niinpä. Ja että sillä on ollut niin kuin koko ajan sellainen velka kertoa ympäristölle, että mä en ole siitä. Please, että antakaa mulle mahdollisuus olla jotain muutakin. Mä en ole se lätkäijä perinteinen. Joo. Ja se on... Mä itse asiassa just toissapäivänä sain tosi jotenkin kultaisen viestin, kun mä oon tehnyt 4-5 vuotta sitten mä tein podcastin Lestadiolaisuudesta ja siitä mun kokemuksesta siitä ja siitä lähtemisestä, niin mä sain jotenkin tosi tosi ihanan viestin joltain tyypiltä siitä, joka oli nyt löytänyt ja kuunnellut sen ja vaan se, että kuinka universaaleja ne kokemukset ja ajatukset on, että se oli kasvanut. Niinpä. Siitä uskonnosta ulos nyt viime vuosina ja jotenkin kokenut olevansa tosi yksin sen kanssa. Ja sitten se oli kuunnellut sen mun jutun ja sitten ollut vaan silleen, että, niin kuin, että ihmiset kokenut tämän samalla lailla, että tämä on jaettu kokemus, että mä en olekaan yksin tämän hulluuden tunteen kanssa ja kaikkea muuta. Niin se tuntuu ihan superkivalta ja rohkaisee se, että, niin kuin, että meidän vaan on pakko puhua enemmän ääneen asioista ja kokemuksista. Onko sulle ottanut yhteyttä tai oletko ollut tekemisissä sun niin kuin omien huippu-urheiluvuosien urheilijakollegat tai niin kuin saman polun kasvaneet ihmiset? No joo, osittain joo. Niin kuin sekä niiden kanssa, ketkä ei ehkä niin kuin ole samaa mieltä mukaan, mutta myös niiden kanssa, jotka näkee asiat. Onko ne, jotka ei ole samaa mieltä, niin onko ne ajautunut valmentajiksi? No osa on, joo. Osa on, osa ei. Ja kyllä osa niin kuin näkee näitä ongelmia, mutta enemmän silleen, niin kuin yksittäisinä ongelmina, eikä minään niin kuin isona kulttuurisena haasteena. Mutta sitten on myös paljon niitä, niin kuin, jotka yrittää just ajatella silleen vähän laajemmin tätä hommaa. Jos sä ajattelet sitä polkua, mitä sä kasvoit kiirakorveksi, jonka me tiedämme ja rakastamme, niin minkälaisia hetkiä tai vallitsevia rakenteita tai juttuja sulla tulee mieleen sun lapsuudesta ja nuoruudesta, joita sä ajattelet niin kuin henkisen väkivallan tai jopa väkivallan tai lapsen kaltoinkohtelun tai muun kautta? Minkälaista kaikkea toimintaa se kulttuuri salli? Hyvä kysymys. Mulla on jotenkin se mun urheiluura jokseenkin vähän sellaisen niin kuin sumun peitossa myöskin, että varmaan sitä niin kuin oma mieli haluaa vähän niin kuin jotenkin erkaantua siitä, mutta no varmaan niin kuin se, että ainakin se, että se niin kuin lapsiurheilija on käytännössä sitä valmentajaa varten tai sitä järjestelmää ja liittoa varten, eikä toisinpäin. Et se on se niinku peruslähtökohta, mitä nyt ei varmaan niinku kukaan tahallaan tee, mutta toi on se niinku lähtökohta, joka tuo ne ongelmat. Ja sitten se niinku huutaminen tai haukkuminen tai nöyryyttäminen tai tällainen, niin... Mitä suosikkitermejä sä muistat, millä sua on kutsuttu tai haukuttu? No lehmä on ainakin. Kova! Aikuiselta. Joo. Ai ja nice. Joo. Minkä ikäinen? Se oli kyllä amerikkalainen, mä olin silloin jo yli 20. Okei. Okay. Mutta on kuullut sitä, että sitä käytetään täällä ihan niin kuin lapsiakin kohtaan näitä eläinnimityksiä, että ne on taitoluistelumaailmassa, ilmeisesti balettimaailmassakin suht suosittuja nämä. Kova. Nämä lehmät ja norsut ja tällaiset. Et mua ei ole koskaan läskiksi sanottu kyllä, mutta on kyllä niinku kauhisteltu, että miten paljon sä voit syödä. Ja että kyllä taitoluistelijan painon pitää olla epäterveen puolella. Ja... Onko tämä sanottu ääneen? On. Enkä mä missään nimessä kyseenalaistanut sitä silloin, että mä ajattelin, että no niin, tietenkin pitää olla jopa terveen puolelle, että joo. Niin, että taiteluistelijoilla on omat painoindeksit, että niin. et älä mene katsoa niitä yhteiskunnan taulukoista. Ne on ihan niin kuin, ja siitä tulee vähän ne niin kuin kiksitkin, että mä oon vähän niin kuin parempi kuin noi muut niin. Tässä yhteiskunnassa, koska mä pistän itteni niin kuin. Mä vaadin itseltäni enemmän. Niin, ja mä myönnän sen, että mä oon ajatellut itsestäni tosi niin kuin ylimielisesti siinä mielessä, että ihan niin kuin mun elämässä olisi tämmöinen joku niin suuri, hieno
tavoite ja noin niinku tavalliset ihmiset ei tavoittele mitään ja ne ei, tai siis vähän niinku karikoiden ajatellut näin, että miksei ne nyt ota itseään niskasta kiinni ja ala niinku tavoittelee jotain suurta. Ja... Mutta joo, mitäs muuta sitten? No ei sellaisiakaan jotenkin kyseenalaistettu, mitä ehkä nyt on sitten vähän niinku jossain maajoukkueen leirillä jotkut rasvaprosentit mitataan ja niitä painoja siellä niinku pohditaan. Repostellaan julkisesti joukkueen kesken? No tai... ei välttämättä julkisesti, osittain ehkä silleenkin, että voi olla niinku muitakin siinä paikalla. Ja sitten sit yleisesti vaan se jotenkin se, että se lapsi oppii aina siihen, että niin kun, että jos sillä menee huonosti, niin sen tarvii niin kun olla jotenkin pahoillaan. Että se on niin kun tuottanut pettymyksen sille valmentajalle tai liitolle tai muulle. Että mulla on esimerkiksi japanilainen luistelukaveri, joka epäonnistui kerran. Missäköhän MM-kisoissa se epäonnistui aika pahasti, niin sitten Japani menetti yhden paikan seuraaviin MM-kisoihin. Ja sitten... Mä en tiedä, oliko se varmaan just täysikäinen 18 kun tällainen, se lensi takaisin Japaniin, niin heti siellä lentokentällä oli Japanin liitto järjestänyt sen ison tällaisen niin kuin tiedotustilaisuuden, jossa se joutui pyytämään anteeksi koko maalta, että hän on niin kuin pettänyt tämän niin kuin maan, että kun hän meni epäonnistuun, että... Ja oliko se joku niin kuin siis vaan joku tulppi tai joku, no, että se oli joo, joku hyppy, minkä se epäonnistui. Joo. Ja sit se niin kuin, että rajoitetaan sitä, mitä niin kuin saa tuntea. Et mä muistaisin sitten varmaan sellaisessa varhaisteiniässä, niin joskus vaikka niin kuin, jos meni hypyt huonosti, niin kuin halusi näyttää sen pettymyksen tai ilmaista sen, niin se oli heti silleen, että ei, että tollaista ei saa tehdä. Tai olympialaisissa silloin, kun mä olin 17-vuotiaana, mä tein tällaisen eleen siinä niin kuin jäällä ohjelman jälkeen, kun mä olin tehnyt yhden virheen, niin siitä heti tuli joukkojohtaja sanoa, että ei, että tollaista enää ikinä tee. Mikä ei niin kuin tavallaan... Älä näytä inhimillisyyttä! Niin ei tunnu silleen niin ihmeelliseltä jutulta. Mutta sitten kun näitä tulee niinku jatkuvasti, kumulatiivisesti, vuodesta toiseen niinku sellaisia pieniä niinku henkisiä niinku lyöntejä, että se ei ole mikään sellainen tappava lyönti yksi, mutta sitten kun niitä tulee niinku vuodesta toiseen koko ajan, niin sitten se niinku jotenkin niinku kyllä vaikuttaa tosi isosti. Että... Ja se tausta-ajatus... Ja sitten siihen niinku se normaali stressireaktio niinku häviää. Että kun siitä tulee niin normaaliin, niin ei sitä jotenkin edes ajattele, että siinä on mitään. Niin kuin just toi, niin kuin, että se tausta-ajatus tai se todellisuus tai se maailmankuva, mistä lähdetään, jos joukkueenjohtajalla on oikeus tai luonnollinen paikka kritisoida nuorelle ihmiselle sitä, että se niinku osoittaa pettymystään, niin mistä maailmankuvasta se lähtee? Ja silloin... Ja sillä varmaan hyvä ajatus siinä, niin, että tai... saat jotenkin niin, paremmat... se tekee sitä, mitä siltä odotetaan, niin, mitä niin, lajiliitto niin, ja kaikki niin, muut odottaa niin, siltä, niin. Mutta että se ajatus siinä, mikä kohdistuu siihen 17-vuotiaan nuoreen, on se, että sun tehtävä ei ole olla sinä. Ihminen. Niin, että sun inhimillisyydellä ei ole nyt mitään roolia tai tilaa tässä, että sun tehtävä on olla meidän kansan ja meidän liiton ja meidän lajin niin kuin eduksi. Joo. Ja kaikki sun inhimilliset tunteet, niin käsittelet ne kotona omassa huoneessa. Niinpä. Ja sitten ne, niin kuin, mitä ei ole edes tajunnut, mutta se, että mikä on vaikka fyysistä häirintää tai väkivaltaa, että onko se, että pakotetaan tekemään jotain treenaamista siihen asti, että loukkaantuu, tai että kehotetaan, jos ei nyt suoraan, niin ainakin epäsuoraan niin kuin annetaan se viesti, että ei nyt missään flunssassa minkä kotiin jäädä, niin kuin, että sitten se kannustaa ihmisiä, urheilijoita, lapsia ja nuoria niin kuin tulee sinne treeneihin, vaikka olisi kipeä tai loukkaantunut tai muuta, että missä se raja menee, että milloin se niin kuin on vaikka fyysistä väkivaltaa niin. Siinä mielessä. Että. Joo, ja sitten tuossa vielä se, että kun aina löytyy se yksilö tai se perhe tai se seura tai se mikä tahansa valmennus niin. Niin kuin ympäristö, jossa se yksilö
vie aina niin kuin puskee sen niin yhden pykälän eteenpäin, ja sitten sitä voidaan käyttää standardina. Niinpä. Että, niin kuin, että ihan sama, että sulla on flunssa, mutta toi tyyppi on nyt luistellut jo 3x38 asteen kuumeessa, että niinpä, tämä on vaan heikkoutta nyt niinpä, tämä sun toiminta. Ja sitähän on niin kuin media glorifioinut myöskin sellaista niin kuin kestä tai kuole sellaista jotain talvisodan henkeä, että urheilijat, ne taistelee vaikka ranne on murtunut, niin hän meni nyrkkeilemään tyyliin, niin, siis jotenkin joo, silleen, ja se on niinku hienoa, ja siihen lapset ja nuoret kasvaa myöskin, että, ja jotenkin mun mielestä se kertoo siitä sairaudesta, että siitä tulee vähän niin kuin hienoa tavallaan, että sitä niinku alkaa jotenkin vähän, arvoista. Niin, että tota, et joo, että mä olin näin ja näin kipeä, mutta silti mä tein tämän ja tämän, tai että mutta esimerkiksi toi painoindeksi juttu, se, että junnuille sanotaan, että teidän oikea painoindeksi on jotain sellaista, jonka jos te menette tarkistamaan ulkomaailmasta, niin se on epäterve painoindeksi, niin, mutta tämä on se meidän lajin painoindeksi. Niin toi kuulostaa, tai niinku toi tuntuu semmoiselta samanlaiselta niinku lähestymiseltä, kun ihmiset on vangennut jotain lapsiaan tai muita kellariin ja kertonut maailmasta jotain todellisuutta, että tämä on se meidän todellisuus. Niin kuin kusetetaan, rakennetaan semmoinen maailma, että tämä on oikein ja tämä on totta. Niin, ja sitten kun sekään ei niinku perustu mihinkään niinku järkevään, että jotain 8-vuotiaat kielletään jo juomasta mehua, että siinä on liikaa kaloreita jossain voimisteluleirillä, tai että voimistelijan tai taitoluistelijan ruokavalioon ei kuulu karkit, tai, ja sitten se niinku, jotenkin niinku, ei katsota yhtään sitä, että saaks ne edes sitä niinku kalorimäärää. Mm. Ei sillä, että niiden pitäisi jotain karkkeja mässäillä koko ajan, mutta se jotenkin, että kehotetaan siihen, että koko ajan niinku mahdollisimman vähän syö, niin sekään ei taas niinku perustu mihinkään tutkittuun faktaan, että siinä olisi mitään järkeä. Ja sen takia ihmiset, tosi monet nuoret ajautuu niinku fyysiseen, että kroppa kestää. Kyllä mullakin laihdutin kerran niin rajusti, kun mä kasvoin niinku lapsesta naiseksi tai niinku aikuiseksi, niin sit siinä tuli se niinku vielä isompi paine jotenkin laihduttaa. Ja ei sit se vaan niinku kroppa kestänyt, mutta ei sitäkään jotenkin niin kuin hirveästi kyseenalaistettu, että onko se huono juttu. Huono juttu siinä mielessä, että mä en pystynyt treenaamaan, mutta ei nyt huono, että mä olin niin laiha, että sehän oli vaan hyvä. Mikä on sun paperilla suurin menestys? Paperilla siis taitoluista. Niin, niin kuin korkein mitali korkeimmista kisoista. No miten se nyt lasketaan? Siis no EM-kisoissa mä oon ollut 2. parhaimmillaan, MM-kisoissa 9, olympialaisissa 11, ja sitten mitä mä arvostan aika korkealle oli sellainen GP-finaali, jos mä olin 4, että siellä oli niinku maailman parhaat sinä vuonna, 6 maailman parasta. Onko sun rakkaimmat kisamuistot sama asia kuin parhaimmat menestykset? No ei kyllä siinä mielessä, että et musta tuntuu, että ne niinku lapsuuden kisat tai niinku nuoruuden ja lapsuuden kisat on ne parhaimmat kisamut. Et sit siitä kisastakin tuli niin tietenkin sellaista työtä ja suorittamista, että et mä muistan vaikka ne mun ekat olympiakisat, niin totta kai mua siellä jännitti tosi paljon, mutta se oli myös sellainen niinku, jotenkin niin mahtava kokemus, ja mä tapasin niitä kaikki huippu-urheilijoita, Teemu Selänne ja Saku Koivu ja kaikki täällä. Ja siinä oli jotenkin sellaista hohtoa tai jossain mun ekois. Silloin 11-vuotiaana mun ekat kisat Kroatiassa, niin se oli jotenkin tosi hienoa. Ja mä oon jossain haastattelussa sanonutkin, mistä mä olin myöhemmin ihan ihmeissäni, mutta 13-vuotiaana mä oon sanonut haastattelussa, että ei mua jännitä kisat. Niin mä olin, että onks noin ollut joskus? Että onks tää tarina, mitä mä oon väittänyt itselleni, niin, vai onks näin niin ollut? Näin on varmaan, mutta siihen asti mun harjoittelu olikin, ja mä jotenkin rakastin esiintymistä, ei ollut niitä niinku paineita jotenkin niin paljon menestyä, että sit pikkuhiljaa alkoi tulemaan se. Jos sä oot ollut 11-vuotiaana Kroatiassa, niin kuinka paljon sä oot treenannut 11-vuotiaana? Minkälaista sun 11-vuotiaan niinku viikko on ollut? Mä en nyt muista tarkalleen, mutta varmaan mä oon treenannut 6 kertaa viikossa jäällä ja sitten niin, ehkä sitten oheisharjoituksia ja
välillä jotain maajoukkueen leirejä ja tuollaisia. Että en mä oikein muista niitä tuntimääriä. Mutta kyllä se on niinku, siinä vaiheessa se on koodannut jo arjen rytmin aika on, täysin. On silleen. Ja sitten sen huomaa siitä, kun ei ollut niinku normaalia muuta elämää. Et ei juurikaan käynyt kavereiden kanssa missään tekee niinku tavallisia asioita tavallaan. Mikä kesänä sä oot juonut ekat kännit? Varmaan joskus yläasteella, mutta en mä kyllä... Siitä mä jotenkin ajattelin, että toi on vähän tollaista jotenkin, että se on jotenkin toista heikkojen ihmisten hommaa. Niin, että oliko se niin, että siellä urheilun sisällä ne niinku ympäröivän maailman inhimilliset standardit kerrottiin vaan semmoisen niinku looseritoimintana? Joo, vähän niin. Joo, että ne ei niinku vaan vaadi elämältä, että ne on loosereita, niin ne selittää itselleen, että elämän vaatimustasot on tällaisia, mutta nämä on ne todelliset vaatimustasot. No vähän, joo, noin niinku. Mutta sekin oli mun mielestä aika hurjaa, että kun oli toi Lahden hiihtoskandaali silloin, niin kuinka paljon se fokus keskittyi siihen, että kuinka tämä on kansallinen häpeä ja kuinka paljon tämä on meidän niin kuin kansalliselta ylpeydeltä pois, mutta kuinka jotenkin vähälle keskustelulle esimerkiksi Mika Myllylän kohtalo jäi. Niinpä. Että sen koko yhteiskunnan odotukset laitettiin tuollaisiin niin kuin johonkin nippanappa kolmekymppisiin jäbiin, että te tuotatte sen, mitä me kansana Niinpä. Olemme. Ja me ollaan valmiit kyllä ottaa se kaikki kultamitalihuuma, mutta jos te mokaatte tai teidän systeemi kehottaa teitä tähän lääkehuoltoon, niin sit se on kyllä teidän niin kuin, oma henkilökohtainen vika. Ja sitähän mä oon kuunnellut Mika Myllyä haastatteluja, niin mulla on tullut jotenkin kauhea olo, kun sekin niin kuin, tietenkin kasvanut siinä ja se selitti sen tosi niin kuin, tarkasti, otti sen niin kuin, omille niskoilleen, että se on hänen. Henkilökohtaisen niin kuin psyykkeen heikkoutta ollut tämä, että hän on sortunut tähän, eikä mä nyt väitä, että tietenkin se on hänen myös niin kuin, valintaa, ja, mutta ei, toisaalta, ei millään tavalla jos se on mietitty sitä niin kuin, systeemiä. Niin, ja jos se on kasvatettu ala-asteikäisestä asti siihen ajatukseen. Niin, niin onko vaihtoehtoja? Niin, kuinka paljon se loppujen lopuksi on se sun niin kuin tietyllä tavalla sen yksilön syy, jos koko kulttuuri sanoo ensin sulle ala-asteesta lähtien, että sun tehtävä on hiihtää niin paljon enemmän kuin kukaan muu hiihtää, että sä voit sanoa, että sä teet enemmän töitä kuin kukaan muu, ja sit sä rupeat näin kasvamaan ja menestymään siinä kehikossa, Niinpä. Ja yhtäkkiä tulee se joku ensimmäinen, joka sanoo, että no, me tiedetään, että muut maailman huiput tekee näin, että jos sä oikeasti haluat pärjätä, niin tää on se, mitä se vaaditaan, niin kuinka paljon se loppujen lopuksi on enää siinä vaiheessa sen yksilön heikkoutta? Niinpä. Tai taitoluistelussa helpolla halutaan sitten sanoa, että no näillä on tällainen niinku perfektionismin vähän niinku luonnevika, niin kuin mullekin on sanottu monta kertaa ja näin, että se halutaan niinku maalata siihen, että nämä on tällaisia vähän niinku siinä mielessä heikkolaatuisia, että niillä on tämä niinku perfektionismin vika, mutta sitten ei mietitä ollenkaan, että se koko systeemihän on rakennettu siihen, että se vaan lietsoo sellaista niinku perfektionismia ja vaikka mullakin, vaikka mä mitä voitin tai menin hyvin, niin aina tehtävänä oli niin kuin analysoida myös se, että mitä olisi voinut tehdä paremmin. Ja se ei ole vaan suomalaisten taitoluistelijoiden, vaan vaikka kuka tahansa voittaisi maailmanmestaruuden, niin se melkein niin kuin lähtee siitä, että mitä sitten kuitenkin olisi voinut vielä tehdä paremmin. Vaikka mä nyt tein nämä jonkun maailmanennätyspisteet. Eli onnistuneen ohjelman jälkeen, kun tulee sinne vaihtoaitioon, niin valmentaja saattaa ensin ilmoittaa se virhe, että mitä se huomasi. Niin, sit, joo, se saattaa, ja sen niin kuin ainakin mulla sitten se niin kuin, sit tulee niin kuin automaatio, että sitä alkaa itsekin aina niin kuin, miettimään sen. Jos se ei nyt voi olla, että meni niin suoritus hyvin, että sitä niin kuin, ei heti siinä jään ulkopuolella ala miettiä, mutta vähintään sitten parin tunnin päässä siitä, että no joo, kyllä nämä mun ennätyspisteet tuli, mutta sitten mä kuitenkin tein ton, koska tavoitteena on täydellisyys, jota kuitenkin on hyvin niin kuin mahdotonta monta kertaa elämässä ainakaan. Niin kuin ja kuinka vähän sitä on olemassa yleensäkään inhimillistä täydellisyyttä. Niin, ja kuinka tylsää sekin loppujen lopuksi. Niin, sepä se.
Vaadit sä tota samaa niinku suoritustasoa, tai oliko se sulle semmoinen yleinen elämän vaatimustaso vaikka jossain niinku koulunkäynnissä tai tollasessa? No joo, koulu on mulla aina ollut helppoa, että siinä mä sain tosi hyviä numeroita, vaikka mä en tehnyt niin paljon töitä. Mutta olit sä armoton itselle sillä tavalla, että jos sä epäonnistuit koulussa, niin soimasit sä itseäsi siitä? No ehkä vähän, mutta koulua mä en pitänyt jotenkin niin tärkeä. Niin, sillä ei ollut niin merkitystä kuin on tää luistelu. Niin. Mut joo, on mä ollut tosi niinku vaativa kaikessa, mitä tekee. Vaativa itselleni, mutta vaativa myös sitten muita ihmisiä. Niin, ympäristöä kohtaan. Niin. Joo, mulle tuossa luistelujutussa on ollut aina superkiinnostunut, tai mua on melkein aina luistelukilpailu, ja silloin harvoin kun mä oon kattonut, niin mua on melkein aina kiinnostunut ne matamit, jotka odottaa siellä vaihtokopissa. Joo. Ja se, että siinä on vähän semmoinen meininki, että turkikset päällä. Niin, turkikset päällä, ja sitten kun se tulee se luistelijatyttö sieltä, tai poika, ja sitten sitä vähän jännittää, se istuu alas, niin sitten siinä on semmoinen meininki, että se turkismatami nipistää sitä siellä niin kuin piilossa, että se rankaisee sitä jollain tavalla jostain virheestä, tai että se niin kuin jännite ja kehonkieli ja kaikki on semmoinen, että vittu kun kamerat kääntyy pois, niin tässä tulee niin huutia, ja sitten vähän itkettää, että tässä tulee niin turpaan, että mä tiedän, että se mun jalka jäi roikkuu ihan liian pitkäksi aikaa, mutta mä nyt katson kameraa ja hymyilen, niin kauanko tätä kestää. Niin. Mutta se on varmaan näissä niinku uskonlahkoissa ja jossain lajeissa, niinku vaikka tai tulisi tulla tämä rytminen voimistelu, että mitä täydellisemmäksi se yhteisö niin kuin tekee sen standardin tai sen imagon, mihin niin kuin, mitä niin kuin yritetään jotenkin noudattaa, niin sitä ehkä sitten pimeämpi se toinen puoli voi olla, niin. Jota niin kuin täysin yritetään ignorata. Tai... Joo, ja siis se, että niin kuin kuinka siistiä ja älytöntä, että vasta nyt, ja siis se on hassua, että nyt, että tämä on vähän niin kuin tietyllä tavalla sukua MeToo-keskustelulle, niin, että MeToo-keskustelua kun lähdettiin käymään, niin se purkautui yksilöihin, joo. Ja sitten alettiin purkamaan niiden yksilöiden toimintaa, onko tässä oikeasti kyse tästä tai tästä, mutta niinpä. Kun kyse oli laajemmasta niin kuin miesten yleistä käytännöstä, niin sitten se, että nytten viimeisen puolen vuoden aikana se on tullut tuon luistelumeiningin kautta, mutta niinpä. Että jääkiekkoilijat on ollut ihan silleen hiljaa, ja niin kuin, niin. Ettei oteta osaa tähän keskusteluun. Toistaiseksi, mutta niin, kyllä niin. Että mikä on jonkun 12-vuotiaan junnun niin kuin pojan kokemus niinpä. Siitä, että mitä se jääkiekkokulttuuri vaatii siltä. Niinpä. Tai se, että niinpä. Viime vuonna tuli ensimmäinen jääkiekkoilija ulos kaapista homoseksuaalisuuden kanssa. Niinpä. Ja kuinka perseinen ympäristö se on ollut sille kasvaa niin kuin oman kokemuksensa niinpä. Kanssa siitä. Niinpä. Ja sekin oli issua niin, silloin muutama vuosi sitten, kun tuli ensimmäinen, oliko uimari silloin? Joo. Että, niin kuin, että pelkästään se, että, niin kuin, että kun tämä on nyt, että ei sun keloilla tai persoonalla tai maailmankuvalla ole nyt merkitystä, kun sä nyt taistelet suuremman hyvän niin. Puolesta. Just noin. Niinpä. Joo, mutta kyllä mä uskon, että se on tästä murtumassa. Ja siinä Pohjois-Amerikassa mä seuraan paljon tuota, niin kuin NHL-käytävää keskustelua ja siellä on jo niin kuin ei nyt ehkä aktiivi, no ehkä muutama aktiivikin, mutta näitä lopettaneita NHL-pelaajia, ihan korkean profiilinkin pelaajia on niin kuin puhunut siitä kaikesta niin kuin sekä henkisestä että fyysisestä että seksuaalisesta häirinnästä ja muusta, joka siihen liittyy, joka on tavallaan ajateltu, että se nyt vaan on tätä. Lajin niin, henki. Niin. Niin, ja sitten tuo jenkkifutiskeskustelu, tämä aivovammakeskustelu, joo. Niin siitäkin oltiin vaan silleen joku 30 vuotta hiljaa niinpä. Tai 60 vuotta hiljaa, ja sitten kun ensimmäiset niinpä. Aloitti keskustelu, niin ensimmäiset kommentit oli, että nössöt valittaa, niinpä, että on lajihenki turpa kiinni. Niinpä, joo. Ja se, että niin kuin toi mua ehkä pelottaa, en mä tiedä pelottaako se, mutta että se, että kun urheilu antaa ihmiselle mahdollisuuden purkaa se jotenkin vaatimus ja niin kuin oma tehtävän ajatuksen niin kuin täysin ulkopuolisille mittareille, niin mitä me tehdään kaikkensa antaneille 28-vuotiaille urheilijoille, jotka on omistaneet koko elämänsä siihen, niin miten me autetaan niitä alkuun, että kun sulla ei ole ollut edes tilaa tai aikaa tai mahdollisuutta ruveta miettimään sitä, että, mitä, niin kuin, että mitkä on mun persoonalliset kiinnostuksen kohteet niinpä. Tai mitä mä haluan tehdä maailmassa niinpä. Tämän mun oman juttuni niinpä. Ulkopuolella. Toi on tosi hyvä pointti ja siihen kyllä tarvittaisiin hirveästi enemmän tukea. Et yksi vaihtoehtohan on se, että ne imastaa mukaan siihen vanhaan
järjestelmään niin. valmentajiksi tai urheilujohtajiksi tai muiksi niin kuin siihen systeemiin, eikä sekään nyt ole huono, mutta se tarkoittaa sitä, että ne edelleen pysyy siinä niin kuin kapeassa muotissa niin. tavallaan, että se olisi kyllä hienoa jotenkin tukea sitä, että ihmiset uskaltaisivat. Niin, kuin, niin on se ollut varmaan suomalaiselle taitoluistelulle niin. pettymys, että heidän kiiltokuvatyttönsä niin. ei alkanutkaan sitten joku seuravalmentajaksi niin, ja niin kuin syventämään sitä kulttuuria. Niin. Että sulle olisi varmaan niin. ollut sille valmis polku kirjoitettuna sinne, jos niin, olisit halunnut tai paikka sitä. Johonkin liittohallitukseen niin. tai muuhun. Eikä nyt siis siinä mielessä siellä tehdään tosi hyvääkin työtä, mutta siellä saat vähän niin kuin sellaisessa pienessä... niin kuin kuristusotteessa, että et kuitenkaan saa sitä ehkä ihan hirveän vapaasti sanoa sitä omaa mielipidettä, jos se poikkeaa liikaa niin. tästä meidän. Niin, mä osaan kyllä kuvitella, että susta olisi tullut tosi hyvin se tyyppi, tai niin kuin, että susta olisi saatu tosi hyvä tyyppi siihen kertomaan olis. Sille 11-vuotiaalle, että tämä läskiksi kutsuminen, tämä nyt vaan kuuluu tähän, että jos sä haluat menestyä, niin sitten sun pitää ottaa tämä vastaan. Niin. Että tämä, mikä nyt susta tuntuu pahalta, niin tätä kutsutaan heikkoudeksi. Niinpä. Ja tästä niinpä. Me halutaan pois. Niinpä. Näin. Kuinka paljon sä oot miettinyt tai kuinka paljon sä oot tajunnut tai kuinka paljon sä tutkit sitä, että mitä Kiira Korpi on, jos sit ottaa koko urheilija-identiteetin pois? No, kyllä mä noihin ajatuksiin menin sit aika syvälle siinä, kun... sen vikan kisan jälkeen musta tuntui, että se oli niin jotenkin traumaattinen kokemus, kun meni niin huonosti, että se oli vähän sellainen niin kuin henkinen kuolema tai emotionaalinen kuolema siinä mielessä, että mullahan siinä ohjelma-aikana tapahtui vähän sellainen kehosta irtaantuminenkin, että se mitä mä oon siitä nyt jälkeenpäin tulkinnut, että jos ihmiselle tapahtuu joku traumaattinen asia, että jossain voi olla vaikka auto-onnettomuus tai joku, niin ihminen vähän niin kuin lähtee siitä omasta kehosta niin, ja katsoo sieltä ylös. Niin, paikalta. Mm. Niin mulla kävi niin siinä suorituksen aikana, että mä muistan sitten siinä loppuohjelmassa, mä katsoin itseäni sieltä niin kuin yläpuolelta, että mä tein sitä askelsarjaa. Mm. Ja se oli tosi hämmentävä kokemus, koska en mä tiennyt, että... tai jotenkin ajatellut, että se tietoisuus voi niin kuin, niin kuin että se ei ole vaan jotenkin lukittu tähän kehoon tai näihin aivoihin. Mutta siinä meni sitten. Oletko katsonut sitä suoritusta jälkeenpäin videolta? Tunnistatko sä tai näet sä siinä jotain kiinnostavaa tapahtuvan? No joo, en mä sitä ihan hirveästi ole kyllä voinut katsoa. Kyllä vieläkin niinku on semmoinen vaikea. Mikä siinä on vaikea? No varmaan se niin kuin häpeän tunne. Siitä epäonnistumisesta. Niin, että se oli niin niin kuin... Mä olin kuitenkin ollut vaan se luistelija ja se oli mun paikka näyttää. Mä olin ollut loukkaantunut pitkään vuosia, niin kuin yrittänyt tulla takaisin ja pistänyt niin kuin koko elämäni ja kaikki resurssit siihen, että mä pystyn tulemaan takaisin. Ja sitten kun se niin kuin epäonnistui, niin jotenkin se ne kaikki uhraukset ja se, mitä oli kestänyt siinä valmennuksessa, se kaikki niin kuin henkinen väkivalta ja muu, mitä mä nyt en silloin eka ajatellut, mutta siis joka tapauksessa mä ajattelin silleen, että sitten kun mä menestyn näissä kisoissa tai pääsen takaisin siihen huippukuntoon, niin sitten tämä kaikki hirvitys on ollut sen arvosta jotenkin. Mutta sitten kun ei niin käynytkään, sit kun se oli niin totaalinen epäonnistuminen, että mulla ei niinku mitään, että se ei ole vaan, että mä jonkun yhden hypyn mokasin ja vähän jotain vaan silleen, että mä en tehnyt yhtään mitään. Silleen, että ihan niin kuin mä olisin ensimmäistä kertaa tyyliin jäällä, niin se niin kuin, koska mä oon tottunut mittaan itseäni ihmisenä sen suorituksen perusteella, sit kun se oli niin totaali floppi, niin sit mä niin kuin ihmisenä olin myös niin totaali floppi, että
halusi tavallaan vajota sinne maan alle, mutta kun siihen ei pystynyt, niin sitten lähti vähän niin kuin siitä omasta kehosta. Niin, että se oli kehon tapa ratkaista niin, se tilanne. Niin. Kun sä liikutut tuosta ajatuksesta tai se, kun se koskettaa sua, niin liittyykö se siihen häpeän tunteeseen, mitä sä koit, vai siihen, että sä luulit, että sun pitää kokea sitä häpeää? En mä tiedä, hyvä kysymys. Varmaan ehkä molempia, mutta kyllä se häpeän tunne siinä oli ihan niin kuin todella mut nyt, todellinen. Mutta hävettääkö sua nyt se, että sä epäonnistuit? Niin nyt mua ehkä niin kuin surettaa se, että mä oon pistänyt itteni sellaisen niin kuin mankelin läpi ja jouduin tavallaan tolleen henkisesti kuolemaan ennen kuin mä tajusin, että tässä hommassa ei ole mitään järkeä, että muutenhan mä varmaan tänäkin päivänä siellä niinku jankkaisin niitä jotain. Miten näin? Että kyllä siitä, niinku, siitä tulee pakkomielle ja sellaista niinku tietynlaista huumetta, etkä sä osaa muuta, etkä sä tiedä muuta, ja se on se tapa, millä yhteiskunta ja sä itse näet, että sä oot hyvä ja arvostettu ja rakastettu ihminen, että siitähän se ehkä sitten niinku syvimmiltään tulee, mikä sitten liittyy tähän sun alkuperäiseen kysymykseen, että kuka Kiira Korpi on ilman sitä urheilijaa, niin se, että on jotenkin tajunnut sen, että jokaisella ihmisellä on oikeus olla rakastettu ja niinku arvokas siitä huolimatta, että vaikka ei tekisi mitään koko elämässä, tai niinku, että se ei liity siihen tekemiseen tai suorittamiseen tai mitattavuuteen millään tavalla, että vaan se, että sä oot ja hengität, niin sulla on oikeus olla täällä ja sä oot niin kuin arvokas vaan sen takia, että sä oot elossa ja näin, mutta joo, kyllä noi tollaset, että kyllä mulla tuli selvästi sit semmonen filosofisempi, syvällisempi vaihe siinä elämässä, kun oli pakko kasvaa niin kuin monestahan sanoo, että ihminen, joka vaikka tulee julkisuuteen, niin se vähän niin kuin jähmettyy siihen sille tasolle, että mä tulin niin kuin kansan tietoisuuteen silloin 17-vuotiaana, niin henkisesti mä vähän niin kuin jäin sille tasolle. Se oli se, myös, mitä sun piti olla siinä. Niin. Myös sen, niin kuin, ehkä sen lajin kautta ja yleisesti, että ja kyllä monet ihmiset haluaisi nähdä mut edelleenkin vaan sellaisena hymyillä, että sä oot se, ja että älä nyt siinä niinku yritä ottaa mitään muuta tilaa, että se on se sun paikka ja pysy näin. Mutta kyllä mä sitten siinä sellaisen henkisen kasvupyrähdyksen niin kun tein, ja tietenkin se henkinen kasvu jatkuu koko elämän, mutta se on ollut iso tajuaminen se tavallaan se identiteetti, että se ei ole. Se ei liity mihinkään niin kuin ulkoiseen juttuun. Ja se, miten crazy ajatus se on, että kun silloin, etteikö niin kuin sä ja Laura tullut suunnilleen samaan aikaan. Joo, samaikäisiin. Niin, ja sitten tehtiin niin kuin tämä media-ilmiö, sitten että on suomalaiset taitoluistelijat, joilla on menestyspotentiaalia ja muuta. Ja sitten se fokus liittyi teihin, mutta että kuinka monta ihmistä teidän, mä en tarkoita niin kuin yläpuolella muuta, mutta että silleen strukturaalisesti, kuinka moni ihminen on kokenut ylpeyttä ja onnistumista siitä huomiosta, joka teihin pohjautuu. Mm. Ja se lähtee sitten sieltä, niin kuin ei pelkästään oman lajiliiton sisäisistä asioista, vaan yleensä talviurheilulajit ja olympiakomitea tai mitä tahansa, että teidän menestykseen ja olemukseen ja esillä olemiseen ja kaikkeen muuhun, niin ihmiset siirtää omaa identiteettiään. Niin. Ja mun mielestä se on toisaalta tosi hienoa, että sehän on niin kuin on urheilijalle etuoikeus, että pystyy niin kuin antamaan muille ihmisille, katsojille, kenties koko kansalle sellaisia fiiliksiä, että mitä nyt vaikka joku jalkapallojoukkue, kun pääsi noista karsinoista läpi, niin se on siis urheilun niin kuin parhautta, että se tuo ihmiset yhteen ja tarjoaa niitä kokemuksia, eikä mulla ole sitä vastaan mitään. Päinvastoin se on hyvä, mutta se on mun mielestä ongelma, että sitten kun menee huonosti, niin sitten kukaan ei halua niin kuin kanssa elää sitä, että miltä se tuntuu, vaan se on täysin sit sen niin kuin urheilijan omaa heikkoutta ja se niin kuin jotenkin, just vaikka palaa siihen Mika Myllylään, ei sitä sit niin kuin haluttu sen enempää. Niin kuin yksin se jäi sen kanssa. Niin. Mutta että myös ja sitten vähän niin kuin naureskellaan silleen, että no niin, nyt se tuolla ryyppää ja rällästää ja tai joku Matti Nykänen, että sitten niistähän siinä kansan pellejä. Niin.
Eikä tajuta, niin, mikä sen niinku pelleyden niin, aiheutti, niin, että mistä se hinta tuli. Niin. Mutta että just tuo, että joo, mä ymmärrän sen, että varsinkin silloin, kun saa olla kokemassa, että on se tyyppi, joka nostaa isolle porukalle sitä kansallisidentiteettiä ja muuta. Mutta että se, että siinä yksilöurheilijan positiossa oleva yksittäinen ihminen, kun siellä on, no just, että siellä on niitä yksittäisiä ihmisiä, valmentajia ja laji-ihmisiä ja muuta, jotka kokee sitä niin kuin omaa identiteettiä rakentavansa sen kanssa, mutta kun se laajenee vielä siihen kansalliselle tasolle ja muuta, niin ketään niitä ei kiinnosta, että miten se yksilö kokee sen asemansa siellä niiden kaikkien muiden odotusten kannattelijana. Niinpä. Ja se tuntuu ihan jotenkin kauhealta. Se on kyllä tosi... Tosi iso se paine, että kyllä mä välillä, kun mä katson jotain mun, tai mietin jotain kisoja, tai katson telkkarista jotain kisoja, mutta tulee se vaan, että miten mä oon ikinä pystynyt, että on niin kauheeta niin kuin toi niin kuin paine olla tuolla ja yksin kaikkien noiden tuhansien ihmisten edessä ja muuta, että on semmoinen, että miten mä oon koskaan pystynyt tuon eteen kyllä. Silloin, kun sun kroppa kielsi sua lähtemästä ovesta sinne seuraaviin kisoihin, niin olit sä vielä niin kuin tasolla tajunnut sitä? Tai varmaan niin kuin ehkä joku mun korkeampi tietoisuus, mutta se mun niin kuin ego yritti viimeiseen asti niin kuin hannata vastaan ja niin kuin tuoda niitä syitä, että minkä takia sun pitäisi jatkaa ja sä et nyt lähelläkään ole vielä niin kuin saavuttanut sun potentiaalia, vielä pitäisi vaan. Mutta sit se niin kuin kroppa ja sitten ehkä joku sellainen... Niin kuin no, en tiedä, onko korkeampi tietoisuus tai joku sydämen ääni tai joku sellainen syvempi mielen taso, niin kyllä niin kuin ties sitten, että ei. Oliko sulla monta ihmistä, jolle sun piti kertoa siitä, tai silleen monta paikkaa, jolle sun piti sanoa, että tämä on tässä? No joo, kyllähän mun sitten se piti niin kuin monelle ihmiselle sanoa, mutta ei se sitten, ei se ihmisille tullut mitenkään yllätyksenä, että kyllä mä olin sitten niin kauan, ja varmaan ehkä ulkoinpäin se oli niin kuin helpommin nähdäkin, että joo, että kyllä ehkä sun aika on jo ohi, että kuitenkin mä olin sen ikäinen 26, kun mä olin taitoluistelijaksi todella vanha. Kypsä. Kypsä, lähes eläkeiässä. Ja sitten, niin. Mutta sitten se oli loppujen lopuksi aika helppo sen jälkeen, kun se päätös oli tehty. Oletko kokenut sen tilanteen jälkeen niin kuin joitakin asioita vahvimmin elämässäsi, mitä sä oot koskaan kokenut, jotain itsen kokemuksia tai vapauden kokemuksia tai jotain sellaisia? No joo, jo siinä niin kuin prosessissa, mikä ehkä mahdollisti ton irti päästämisen, että niin kuin tuli ylipäänsä niin kuin tietoiseksi jostain tunteista, että nehän oli sellaisia, mitä niin kuin viimeiseen asti yritti niin kuin välttää. Tunteet eivät kuulu taitoluisteluun. Joo, ei. Mutta se on ehkä hyvin kuvaavaa niissä mun viikoissa kisoissa, että niin konemaiseksi ihminen pystyy ajan itsensä, että niissä mun viikoissa kisoissa, mikä oli se floppi, niin edellisenä iltana tai yönä mä en pystynyt nukkumaan. Sitten mä yritin ottaa joku nukahtamislääkkeen, ei auttanut. Sitten muistan, mä olin niin vieraantunut tavallaan siitä omasta itsestäni, että mua häiritsi mun hengitys ääni. Et mä olin sillä, että mulla on kaikki korvatulpat ja muut, että tämä on muuten ihan niinku täydellistä ja hiljaista, mutta miksi mä hengitän? Tämä vitun köho hengittää, tämä tekee nyt jotain ääniä, tämä häiritsee. Ei se ollut niinku mitenkään itse tuhon ajatus, mutta vaan silleen, että tämä hengityksen ääni on ärsyttävä. Että mikä tämmöinen ääni on, että... Mut joo, kyllä niitä sitten, niitä sellaisia, niinku, en mä tiedä onko hengellinen väärä sana, koska se ehkä liittyykö hengellinen uskontoon? Ehkä yleisesti mun mielestä henkinen, sen sanan alkuperä, niin henkinen. Henkinen, että et se niinku siellä mun vikojen kisojen se niinku tavallaan aloitti sen, vaikka se oli toisaalta kauhean semmoinen kehosta irtaantuminen. Mutta sitten mä niinku myös, se oli tavallaan se lähtölaukaus sille, että mä tajusin, että okei, että tää on niinku vähän muutakin, mitä mä vaan luulen, tää kaikki oleminen ja tietoisuus ja muu. Ja sitten luin paljon sellaista niinku kirjallisuutta ja muuta. Ja sitten niinku pääs pikkuhiljaa siihen, niinku asettuun siihen omaan mieleen ja kehoon, mutta kyllä se oli pitkä prosessi niinku jotenkin.
jotenkin maadottua ja tulla tietoiseksi ja sallii kaikki tunteet, että ei ole olemassa mitään vääriä tunteita, että jos sä oot vihanen tai surullinen, niin sä oot niin kuin huono, epäonnistunut ihminen, että on niin kuin työstäminen läpi, että kaikki tunteet kuuluu elämään, ja mun mielestä se on koko elämän idea, se on niin kuin elämän värejä, että on olemassa se koko tunneskaala, niin. Että ei niin kuin yritä poistaa jotain tiettyjä värejä. Niin, tai ajatella, että itse on jotenkin epäonnistunut, jos niin. Kokee, tai että ei toteuta jotain, jos kokee jotain. Niinpä. Onko sulla jaksoja elämässä, joita sä et oikein muista, tai semmosia niinku vaiheita, jotka katoaa vaan semmoiseen niinku sumuun, jossa sä oot selkeästi toteuttanut jotain muuta? No joo, on kyllä. Että just se niinku tuosta urheilu-urasta, varsinkin ne viime vuodet, ehkä se viimeinen 10 vuotta, niin osittain on vähän sellainen niin kuin yksi iso sumu. Ja sitten jos joku sanoo, niin mä olin siellä Vierumäellä tekemässä, justkin tuli tämmöinen joku sähköposti, mistä tuli vähän semmoinen melkein paniikkikohta. Joo, mä olin kuvaamassa siihen dokumenttiin, ja sitten me tehtiin tätä, ja mä en muista yhtään tällaista koko niin kuin hommaa. Että sitten kun ehkä sitä vähän alkaa kaivelemaan, no ei ehkä siellä jotain tällaista oli, mutta se vaan niin kuin ehkä kertoo siitä, niin. Että siitä on niin kuin joutunut vähän oleen irrallaan niistä niin kuin osittaisista. Okei, jos jossain, jossain luisteluseurassa on nyt joku lupaava 15-vuotias tyttö, joka on ollut ikäluokkansa lupaavimpia niin kuin tähtiä viime vuodet, ja sen vanhemmat antaa kaikkensa sen tyttären harrastukselle, ja sen valmentajat odottaa niin kuin siltä tosi paljon ja muuta. Mutta sitten siitä tyypistä alkaa itsestä tuntua, että en mä välttämättä, ehkä ei tämä ollut välttämättä mun juttu koskaan, että mä oon toteuttanut niin. Sitä, mitä multa odotetaan. Niin mitä sä haluaisit sanoa sellaiselle ihmiselle? No musta olisi ihana tarjota joku toinen vaihtoehto, että mä en usko, että se on siitä kiinni, että ne nuoret ei tykkää siitä luistelusta, mutta vaan se niinku tapa tehdä sitä luistelua on niin jotenkin semmoinen niinku restricted, niinku rajoitettu. Mutta niin, mitä mä sanoisin sille nyt tässä tilanteessa, niin varmaan se, että luottaa siihen niin kuin omaan sisäiseen ääneen, siihen ehkä vähän hiljaisempaan sydämen ääneen, joka niin kuin, sit mun mielestä vie kohti sitä niin kuin todellista menestystä elämässä. Ja luottaa myös paljon siihen niin kuin kehon tuntemuksiin, että se keho ainakin mulla usein on niin kuin viisaampi kuin se mieli, joka on niin silleen opetettu niihin tiettyihin kaavoihin. Se voi vaan kuvitella, että miten iso taakka se voi olla niin. Jollekin junnulle, joka rupeaa kyseenalaistamaan niin kuin omaa suhdettaan siihen lajiin, Niinpä. Johon on koko elämä viety. Niin kuinka, mä vertaan just siihen omaan todellisuuteen, että kuinka selkeältä mulle näyttää nyt se, että niin. Sen uskonnon suhteen mä oon ollut vaan aivopesty, jossa mulle on esitetty nämä asiat yhtenä todellisuutena. Niinpä. Ja mä en puhu aivopesusta. Vähän sama ehkä liittyy tähän, niin kun sä paikkaat sitä sanaa puhuessa, niin kyllä mä tiedän, että ei mun vanhempien lähtökohta ollut se, että aivopestää ei, nämä lapset tähän. Ei, tietoisesti, niin. Ei. Ja se on ollut se kokemus maailmasta, mitä ne on Niinpä. Kokenut, ja ne on niin kuin saanut. Että hyvää ne on tarkoittaa. Niin, en, että ne on selkeästi halunnut vaan niin kuin pelastaa mut helvetin Niinpä. Kauheukselta. Niin. Mutta että se, että miten paljon mä oon, tuolla on mun pojan piirtämä versio tuosta Futures in the Score-levyn kannesta, kun se piirsi joskus koulussa jossain kuviksen tunnilla, kun mä olin kertonut silleen, että mä oon 15-vuotiaana kuunnellut junassa, mä lainasin joltakin tytöltä Walkmania, kun se alkoi päiväunille, niin mä kysyin, että saanko mä lainata tässä Walkmania, ja sitten toi levy oli kasettina siellä, mä oon 15-vuotiaana kuunnellut junassa jonkun toisen ihmisen korvakuulokkeita ja katsonut ikkunasta ja ollut silleen, että jos tää on jotain sellaista, joka vie mut helvettiin, niin vittu, tää on sen arvosta. Tää on ihan liian siistiä. Että mä en ole mitään näin siistiä kokenut mun elämässä. Ja siis mä olin kyllä musiikkia kuunnellut aikaisemmin, mutta mä en ollut ikinä ennen kokenut sitä niin kuin stereoääntä. Että joku räppää ja menee mun korvasta korvaan. Niin sitten se, että kuinka mahdottomalta musta on tuntunut siinä tilanteessa, että mä olisin sanonut sitä kellekään ääneen tai sanonut mun vanhemmille, että tää ei ole mun todellisuus tai jotain muuta. Niin se, että
kuinka paljon mä olisin jotenkin niin kuin arvostanut tai kaivannut tai nauttinut siitä, että joku olisi niin kuin psykologi tai mikä tahansa isompi aikuinen olisi tullut sanomaan, että hei, tämä ei ole sun ainoa todellisuus. Niinpä, ja niin kuin, että sulla on lupa esittää kysymyksiä ja kokea asioita ja niin edelleen. Niinpä. Se, että miten se yksittäinen urheilija tai joku, joka vaan... Tai siis, ei se välttämättä vaan, mutta siinä on se riski, että se saattaa tehdä vaan kaiken vaan siksi, että se ei uskalla olla muuta kuin kilttipoika tai kilttityttö. Niinpä. Ja sitten että se niin kuin katumus ei tulisi siitä jälkeenpäin. Niin, joo. Kyllä toi jotenkin toi vertaistuki tai sen niin kuin antaminen tai saaminen on tosi, tosi tärkeää. Ja sen takia mä oonkin täällä puhumassa näistä asioista, koska koskaan ei tiedä. Mä tiedän sen omasta kokemuksesta, kun mä oon kuunnellut jotain luentoa tai podcastia tai lukenut jotain kirjaa, niin kun on tietyssä vaiheessa elämässä, niin joku lause, joku sana, joku ajatus voi tavallaan niin kuin tosi radikaalistikin muuttaa jonkun ihmisen niin kuin ajatuskulkua tai elämää, koska siellä on ollut niin kuin kypsymässä se homma, ja sit saa siltä joltain ihmiseltä, ketä arvostaa tai ketä kuuntelee, niin saakin sellaisen oivalluksen, että wow. Että mähän saan ajatella näin, niin, tai mähän niin, ole ainoa, joka niin, ajattelee just näin. Niin, tai just sitä. Niin. Joo. Sulta tuli, sä nyt laitoit sen sosiaalisen median viime tai toissa viikolla semmoisen luentodekin, jonka sä oot tehnyt. Niin mä en halunnut mennä siihen kunnolla, koska mä ajattelin, että me keskustellaan varmaan niin paljon siitä. Mutta onko siinä setissä jotain vielä sellaista, mistä se ei ole me ei ole puhuttu, tai mikä sen setin niin kuin punainen lanka on? Mitä sä haluat sanoa siinä? Niin siis se puhe, tai niin, semmoinen, niin. Mä tein sen jo viime itsenäisyyspäivänä joulukuussa, niin ehkä sen tarkoitus oli vaan jotenkin ylipäänsä niin kuin herätellä tätä aihetta ja jotenkin tarjota semmoinen, että vähän niin kuin, että mikä tämä historiallinen näkökulma on ja miten me ollaan oltu niin meidän koko kansallinen identiteetti kiinni näissä Paavo Nurmissa ja Mika Myllylöissä sun muissa ja sitten, että mihin se on niin kuin johtanut yksilötasolla, mikä tavallaan se henkinen kärsimys ja mikä hinta on. Niin. Ja sitten vähän niin kuin luoda sellaista tulevaisuuden uskoa tai mahdollisuuksia, että tässä on niin kuin nyt paljon ihmisiä niin kuin herännyt ja heräämässä, että tämä todellisuus ei ole niin kuin hyödyllistä tai tervettä, että lähdetään tekemään jollain muulla tavalla, ja että mikä se niin kuin toinen tapa olisi, että mun jotenkin semmoinen haave on se, että suomalainen urheilukoulutus tai urheilukasvatus, että siitä voisi tulla sellainen niin kuin vientituote maailmalle tai sellainen, mitä muu maailma voisi katsoa ylöspäin, että vitsit, toi on hienoa ja niin kuin upeata ja halutaan ottaa mallia, ei sen takia, että kuinka monta mitalia noilla suomalaisilla on, vaan sitä, että miten niin kuin onnellisia ja inspiroituneet ja innoissaan noin niin kuin lapset ja nuoret ja valmentajat ja koko toi niin kuin urheiluporukka on ja miten erilaisia luovia ratkaisuja ne tekee ja miten niin kuin pitkään ne. Nythän meillä on kahden ongelma, että onkohan se dropout-reitti jo tyyliin 12-vuotiaana suurin osa lopettaa, koska ei tarjota mitään muut kuin vaan se kapea kilpaurheilupolku. Niin, just näin, joo. Että olisi niitä mahdollisuuksia ja niin kuin tutkia sitä omaa lajia ja omaa itseään ja kaikkea, sellainen ajatus siinä on, että nythän Suomi esimerkiksi New Yorkissa tai Amerikassa, tai no ainakin New Yorkissa, Suomihan on vähän semmoinen julkismaa nykyään, että me ollaan niissä happiness, niin, onnellisuusmittauksissa oltu niin kuin ykkösenä, vaikka mun mielestä nekin on vähän silleen kyseenalaisia, että ei ne mittaa mitään subjektiivista onnellisuutta ihmisten, vaan tätä niin kuin systeemin järjestämiä juttuja, mitkä todellakin on siis, en väitä sitä, etteikö Suomi olisi erittäin, erittäin hyvä verrattuna moneen moneen muuhun valtioon niin kuin niillä mittareilla osittain, mutta sitten taas mun mielestä tämä niin kuin meidän suomalaisten tunne-elämä ja meidän niin kuin kasvaminen siellä niin kuin tunnepuolella vaatisi ehkä enemmän, että me koettaisiin, että me ollaan myös subjektiivisesti oikeasti
niin kuin onnellisempia. Mm. En tiedä, pitääkö sinne mitata ollaanko niin, maailman onnellisempia, näin, mutta silleen, että ihmisillä on oikeasti tosi hyvä olla ja ne saa toteuttaa sellaista elämää, kun ne haluaa. Ja sitten niin kuin mä ajattelen, että se, että meidän kansallinen identiteetti on ollut paljon kiinni urheilussa vuosien varrella, mikä on toisaalta ollut rasite, mutta toisaalta mä näen sen myös mahdollisuutena tässä, että sit kun me lähdetään tätä niinku urheilun kautta ehkä niinku muuttaa ja ajatteleen sitä urheilun identiteettiä ja mennä siinä niinku syvemmälle, niin sit se ehkä muuttaisi jotenkin meidän sitä kansallistakin identiteettiä. Niin, ja sitten toi tuottaa myös sen, että meillä voi olla hyvät lähtökohdat niinku osallistua jopa kansainväliseen keskusteluun niin, pienenä maana, että kun niin, se on ollut meille niin iso juttu. Niinpä. Ja sitten tuosta samasta asiasta on mun mielestä hyvä esimerkki noi PISA-tulokset, kun me mitataan sitä, että PISA mittaa sitä, että kuinka hyvin koululaitos pystyy siirtämään isoja määriä dataa lasten päähän, niinpä, mutta ei se ota kantaa siihen, että kuinka hyvin meidän suomalainen koululaitos pystyy valmistamaan meidän lapsia tulevaisuuden haasteisiin tai niin, olemaan ongelmanratkaisukyvykkäitä siinä maailmassa ja niin niinpä edelleen. Ja nythän esim. Just nuorten yliopistoikäisten mun mielestä nämä mielenterveysongelmat on vaan niinku räjähdysmäisesti niin kasvussa. Ja ehkä se avain on vaan se, että, niinku, että ne on räjähdysmäisesti kasvussa, koska jengi ymmärtää. Niin, että se on toisaalta niin, hyvä merkki. Niin, näin mä sen ajattelen. Mieluummin mennään siihen, että tajutaan olevamme kaikki masentuneita, just kuin niin löydetään mittarit, joilla just kerrotaan niin omasta onnellisuudestamme. Niinpä. Mun mielestä se ei ole ollenkaan tavallaan välttämättä epätervettä käydä joku syvän masennusvaihe tällaisessa elämässä tai maailmassa, joka on aika fucked up monella tavalla ja masentava ja se, millä tavalla me kohdellaan meidän luontoa ja planeettaa ja ihmisiä ja lapsia ja toisiamme niin, ja itseämmekin. Että niin, kyllä noissa kaikissa, mitä sä äsken luettelit ja laajemmin, niin mä oon vähän viime vuosina tullut, tai siis mua on ruvennut koko ajan enemmän ja enemmän, niin kuin, en mä tiedä, onko ahdistaa oikea sana, mutta näyttäytymään niin kuin semmoisena yhdistävänä tekijänä meidän ahdistusta aiheuttavissa rakenteissa on se kilpailun tematiikka, joka me tungetaan joka paikkaan. Et se on niin kuin, se liittyy bisnekseen, se liittyy kouluun niin, ja se liittyy, että, niin kuin, että yksilö ajattelee olevansa koko ajan jatkuvassa kilpailussa muiden kanssa. Niinpä. Ja sitten tuossa urheiluhommassa, niin puolitoista vuotta sitten, mä en tiedä mistä se tuli, mutta mä innostuin vuorista valtavasti, ja sitten mä aloin tutkia vuoria, ja sitten mä innostuin kiipeilyn kulttuurista, ja sitten viime keväänä mä aloin boulderoimaan, ja mä oon alkanut tekemään sitä, ja mä saan siitä ihan kauheasti, mutta se mikä siinä on kiinnostavaa on se, että boulderointi on, tai niin kuin kiipeily yleensä, siellä on kolme lajia, mutta että kiipeily on nyt olympialaisissa Tokiossa. Okei. Ja se on niinku, mä en tiedä onko se vielä virallinen laji vai onko se nyt niitä näytössä. Niin, mutta että sinne niinku, siellä on nyt jengiä, jotka antaa kaikkensa sille, että ne menestyy siellä olympialaisissa. Niipä. Ja sitten on kiipeilyliitto ja kaikki muu. Mutta mulle se, mä koen ja suhtaudun siihen lajiin tosi samalla lailla, kun mä oon suhtautunut aikaisemmin skeittaukseen, että mulle se on niinku se itseilmaisu ja ongelmanratkaisu ja staili ja kaikki ne. Ja sitten siellä on maailman kiipeilyliitto ja siellä on niinku tää kiipeilyn tietyllä tavalla se semmoinen rakenteellinen kulttuuri, mutta mun koko fokus siinä niinku kiipeilyn seuraamisessa menee niiden rakenteiden ulkopuolella kiipeileviin tyyppeihin. Niinpä. Että maailman parhaat kiipeilijät jakautuu tuossa niinku boulderointiskenessä niin tosi kärjestettynä, niin se jakautuu niinku, että on sveitsiläis-, saksalais-, japanilaisia kilpailukiipeilijöitä, joilla on kunto-ohjelmat ja ruokavaliot ja niin kuin siihen sopivat kehonrakenteet ja muuta ja niin kuin salikiipeily ja tälleen. Ja sitten on semmoisia, niin kuin taas jälleen kerran kärjestettynä, amerikkalaisia pilvenpolttajia, jotka niin leiriytyy metsässä ja kiipeilee. Ja ne on ne, jotka vie lajia eteenpäin. Ne on ne, jotka löytää uudet tavat, niin kuin uudet reitit ja nostaa niitä reidejä ja kaikkia muuta. Ja se on niin älyttömän siistiä nähdä, että se toinen koko kulttuuri lähtee, että niillä ei ole mitään ulkopuolista painetta siihen niiden suorittamiseen. Niinpä. Sitä ei odota niiltä kukaan. Niillä ei ole valmentajuutta. Niillä on ehkä jotain sponsorisopimuksia, mutta nekin on silleen niin löyhiä, että kunhan ne vaan näyttää kiipeilijöiltä, niin ne täyttää sen vaatimukset. Niin se on niin sairaan siistiä, että sitten sillä on toisaalla se semmoinen niin kuin urheilu ja menestys ja kilpailu. Ja että, niin kuin, että ihan sama kuinka hyvä mä oon, mutta kunhan mä voitan mun kilpakumppanit. Ja sitten on vaan toisaalla ne, jotka niin kuin kysyy vaan päivittäin itseltä, että mihin mä pystyn. Että, eli ihan että, niin kuin siellä lautailussa niin, vähän samaa. Just näin. Ja se on niin kuin mun mielestä
että se niinku lämmittää mun jotenkin silleen niinpä sisintä kerta toisensa jälkeen, joo, kun mä huomaan, että joku suorittaakin jostain muusta kuin semmoista niinku kilpailun lähtökohdasta. Niinpä. Ja siellä musta koko ajan tapahtuu kaikkea mielenkiintoista ja niinku kyseenalaistetaan sitä, mitä tämän pitää olla tai mitä tämä voi olla ja niin edelleen. Ja se on tosi hienoa ja mä odotan, tai inspiroidun tosta, että toivottavasti taitoluisteluun kehittyisi joku samanlainen suuntaus, että vielä musta tuntuu, että se ammattilaisuuskin on aika paljon jäljittelee, vaikka siellä on toisaalta niin kuin rennommat ne rajoitukset, tai niin kuin, että voi vähän taiteellisemmin suunnitella ne ohjelmat luovemmin ja näin, mutta sitten se kuitenkin se, niin kuin, mitä mä tiedän, mun kavereita on tuolla Euroopassa kiertää jotain tällaisia niin kuin Holiday on Ice, Disney on Ice -tyyppisiä, tai jossain risteilijöillä on puoli vuotta siellä, niin se on tosi sellaista kuitenkin strukturoitua ja määrättyä, ja sieltä tulee ylhäältä ne niin kuin määritykset ja punnitaan painot ja kaikki, niin kuin, että se on kuitenkin sitä niin kuin niin, se on kuitenkin sen enemmän tai vähemmän niin sieltä niin kuin ulkoa päin tullaan niin kuin sanon, että ei ne luistelijat siellä niin kuin itse mieti, että no mitäs tänään tyyliin. Totta kai niillä ehkä vähän on sitäkin omaa, mutta olisi kyllä hienoa jotain tollaisia. Mä oon ajatellut itse, että olisi ihana joskus käydä noille eri maailmassakin on niin kauniit jotain ulkojää paikkoja, niin en mä ole juuri missään luistellut, että kuitenkin niin, että sä oot niinku samannäköisissä halleissa viettänyt aika, peltikatto ja metalliset kattorakenteet ja sitten vaan eri kaupunki ympärillä. Joo, niinpä. Joo. Hei. Nyt mä oon New Yorkissa käynyt vähän jossain Central Parkissa ja Bryant Parkissa ja Rockefeller Centerissä. Ah. Siellä kun mä teen jonkun valssihypynyt jengi on, että joo, mua aina kiehtonut se, että niin kuin, mä en tiedä, ehkä semmoinen on tehtykin, mutta että kun toi luistelu on niin kuin suoritteena niin isolle osalle niin kuin kylmistä länsimaista olevista junnoista, se on niin kuin tuttu, niin, että ihmiset osaa luistella jollain tavalla, pysyy luistimilla pystyssä, ja sitten se matka siitä, että sä osaat luistella ja smirklata siihen, että sä hyppäät 3 kertaa akselin ympäri, niin se niin matka on niin hurja. Niinpä. Niin sitten mua niin kuin just toi, kun mä oon aina kanssa käynyt sitä, siellä niin kuin Rockefellerilla vaan niin kuin silleen tuijottamassa, että se on niin siistiä, että niin, se on semmoinen syvennyksessä niin oleva kaupunkipaikka ja kaikkea, niin just se, että tavalliset jotenkin ulkoiluvaatteet ja kaikki se, ja niin kuin tämmöinen kaupunkitila, ja yhtäkkiä siellä seassa joku vaan niin kuin pyörähtää, joo, 3 kertaa niipä, tai jotain, niin sitten just jonkun niin kuin videomateriaalin tekeminen tai joku niin muu, niin siinä olisi ihan sairas, kun se kontrasti on niin joo iso. Joo. Että sitten, joo, kun se näyttää, että on ne liimatut glitterit ja ne niin kuin nudesukkikset ja se meininki, niin sitten se vähän niin kuin poistaa sitä ihmeellisyyttä siitä, kun tämä on jo tässä kilpailu. Niinpä. Niin kuin niinpä supersankarikulttiasiassa. Niin, joo, kyllä me oltiin vähän muutama viikko sitten meidän kavereiden kanssa siellä Rockefeller Centerissä. Sitten mä tein jonkun ihan, mulle tuntuu, että ihan naurettavan niin helppo, ihan piruet, ihan lussu, nilkat ihan ojossa ja kaikki. Se joku piruetti, niin sit se oli niin ihana tuntea, kun ne turistit oli siellä, oh my god, can you do it again? Sitten ne otti siinä niinku kuvaa ja niin. Joo, mutta toihan on nyt se sun kräkkäys, että sä saat sen kaiken, niin kuin, että sä voit tehdä suorittaa silleen 30% omasta niin suorituskyvystä, viet vaan se oikeaan ympäristöön, niin se ihmeen niin kuin vaikutelma on niin paljon suurempi. Niin, tai mieti, jos menisi johonkin Afrikkaan, jos ne ei olisi nähnyt koko taitolistelua niin, aivan, tai mitään. Mitä haaveita sulla on vielä kerennyt syntyä kohti niin kuin sun jäljellä olevaa elämää kaiken tämän urheiluelämän jälkeen? Mitäs kaikkea haaveita? No mä haluaisin kokea äitiyden jossain vaiheessa, että saada ainakin 1 tai 2 lasta. Että ei nyt vielä, mutta tossa varmaan muutaman vuoden päästä. Ja sitten, no en mä tiedä, jotenkin nyt tuntuu, että ei ole enää tarvetta, kun aiemmin oli niin niin tärkeetä, että on ne 5-vuotissuunnitelmat ja kaikki, ja tietää täsmälleen, että nyt ainakin tässä vaiheessa elämää tuntuu, että on hyvä elää silleen, ei nyt niin, että ei olisi mitään suunnitelmia, mutta jotenkin niin kun hetki hetkeltä niin kun, ja sitten arvioida sitä, että no mihin nyt seuraavaksi, ja jotenkin ei niin pitkän ajan suunnitelmia. Tai voi olla jotain alustavia, mutta sitten on myös aivan avoin sille, että mikä on tosi vapauttavaa. Tänään mä ajattelin näin, mutta se ei tarkoita, että huomenna niin mun on pakko ajatella samalla lailla. Että
Toi kuulostaa mun mielestä tosi freesiltä ja loogiselta niin lähtökohdalta. Mä itse myös ajatellut sillä tavalla, että mä yritän asettaa itselleni tulevaisuuteen liittyen mahdollisimman vähän suunnitelmia, haaveita tai tavoitteita siksi, että mä maksimoisin niin kuin yllätyksen mahdollisuuden. Niin. Että kun tuntuu, niin, että tähänastisessa elämässä suurin osa asioista, joista on saanut eniten riemua ja niin kuin siistejä juttuja, ne ei ole ollut suunnitelmallisia asioita, ne ei ole niin kuin mun ansiota, vaan ne on asioita, joita mulle on tapahtunut. Ja niinpä, mitä vähemmän mä käsikirjoitan omaa elämään, niin sitä enemmän mä annan mahdollisuutta sille niin kuin just randomille. Niin. Tavallaan, että mitä enemmän sä meet pois tieltä, niin sitä enemmän se elämä voi tapahtua sun kautta. Just näin. Tai jotenkin, että ne asiat vähän niin kuin on valmiina odottamassa, jos sä oot auki jotenkin huomaan ne. Mutta kyllä mä haaveilen, että kyllä mä uskon, että sen takia mä myös asun ulkomailla, että mun äänestä voisi olla hyötyä myös niin kuin kansainväliselle luistelulle tai urheilulle. Että en mä omassa lajissani hirveästi näe niin kuin tai musta tuntuu, että sen takia mä oon kuitenkin saavuttanut jonkun verran tätä kansainvälistä menestystä, että sit kun mä puhun näistä asioista, niin on sillä tavalla enemmän ehkä tai ihmiset kuuntelee ehkä vähän enemmän kuin että mä olisin vaan harrastellut, vaikka niin ihan yhtä hyviä tavallaan mun argumentit olisi silloin, niin, mutta ei olisi sellaista. Niin, kuin niin, toi on ehkä mun mielestä se pointti, että se merkitys tulee siitä, että kun just vaikka esimerkiksi politiikassa, niin sä et halua kritisoida sitä, mitä sä oot saavuttanut. Niin kuin, että se, missä sut mitataan, niin sä et halua kritisoida. Niin sitten niin kuin tolle sun sanomiselle tulee niin paljon painoarvoa just sitä kautta, että kun sä toimit siellä maailman huipulla, niin se vie vähän niin kuin kriitikoilta pois sen asen, että ne vois sanoa, että tää on vaan katkera puhetta, joka ei onnistu. No kyllä, sitäkin sanotaan. Vaan ihan varmasti joo, totta kai sitä käytetään, niin, mutta että niitä on nyt niin vähemmän. Paljon. Niin. Että niiltä on vähän viety aseita pois. Niinpä, joo. Joo, ja sitten taitoluistelun yhteydessä pitää muistaa myös se, että ihmiset selkeästi, tai niin kuin, että se on vaan yksi hurja esimerkki siitä, että ihmiset selkeästi ottaa sen tosissaan ja kokee sen vakavana, tämä Tonya Harding-selkkaus ja kaikki tämä, että se liittyy tähän teidän lajiin. Että ihmiset ovat valmiita tekemään mitä vaan menestyksen eteen. Niinpä. Onko susta helpompaa olla New York, tai rupesiko Suomessa tunnistettavuus ahdistamaan? No joo, kyllä se niin kuin, sekin on jännä, että sitä ei huomannut ehkä silloin, kun asui Suomessa, mutta sitten kun muutti pois ja tuli takaisin, niin sitten huomasi, että oho. Ai niin, tämä on tätä. Tämä on tätä, ja mä vähän niin kuin automaattisesti silleen pienennen itseäni, että älkää nyt kattoko tänne. Mutta sama logiikka siinäkin on, että pitää joskus päästä vähän etäämmälle tai kokea sitä niin kuin vapautta nähdäkseen, että kuinka ahdas joku paikka on ollut, niin. Mutta joo, on se kyllä siis. Kyllä mä sitä mietin taas, kun mä tulin tänne, niin vaikka nyt mä en mun mielestä tee mitään sellaista fyysistä tai henkistä pienentymistä täällä, mutta on se silti mun mielestä ihanaa olla siellä New Yorkissa, kun ei kukaan tunne tai ei tiedä eikä mitään ennakko-odotuksia kenelläkään. Ja se on ollut erityisen hyödyllistä tähän vaiheeseen, kun on saanut luoda sitä omaa niin kuin. Täällä mä oon kuitenkin, no, tiedä tunnistaako enää, varmaan ainakaan nuoriso ei kaikki tunnista, mutta kuitenkin aika moni tietää, että on se taitoluistelija, niin se oli kyllä kiva elää siellä sitä uutta, hakea sitä uutta identiteettiä tai elämää siinä tilassa, kun ei ollut sitä niin valmiiksi asetettua kaavaa. Kyllä täälläkin on mahdollista, mutta ehkä se on vaan hankalampaa luoda se kehikko, niin. Mutta varsinkin kun se palaute sieltä lajin sisältä ja kulttuurin sisältä saattaa olla mitä tahansa ja kritiikki saattaa olla kovaa, niin vaikka mä en tule urheilun sisältä, mä vaan yksilö, joka seuraa kaukana, niin mä haluan sanoa, että mä oon tosi kiitollinen ja ylpeä susta, että sä oot alkanut puhumaan. Mun mielestä on ihan vitun siistiä. Kiitos. Kaikki mahdolliset palkinnot sulle tästä. Kiitos. Kiitos, että mahdollistat näistä asioista puhumisen ja muutenkin tärkeitä asioita tuot esille. Se on Let's try. Kiitos, Kiira. Kiitos.